tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Jos tykkäät jaksosta, muista peukuttaa videota, subaa kanava ja jaa tätä jaksoa sun ystävillesi. Tällä tapaa sä voit täysin ilmaisesti tukea ja supporttaa tätä kanavaa ja tätä podcastia. Sekä haluan vielä ilmoittaa tähän jakson alkuun, että nytten on avattu 101-valmennuspaikkoja, eli jos sua kiinnostaa tulla mun henkilökohtaisen valmennukseen, niin tsekkaa description boxissa oleva linkki. Nähdään podcastin parissa. Mikä on HC-valmennus ja kenelle se sopii? Hardcore-valmennus ei todellakaan sovi kaikille, vaan se sopii niille ihmisille ja niille yksilöille, jotka ovat valmiita priorisoimaan kehonrakennuksen tai kehon muokkauksen erittäin tärkeäksi osaksi omaa elämää, ja he ovat valmiita uhraamaan paljon aikaa ja energiaa tähän projektiin. HC-valmennuksen tulevat henkilöt allekirjoittavat urheilijasopimuksen, joka tarkoittaa sitä, että hän ei enää ole minun asiakas, vaan minun urheilija ja minä olen hänen valmentajansa. Tämä tarkoittaa sitä, että minun tehtävä valmentajana on ottaa kaikki mahdollinen potentiaali urheilijasta irti ja maksimoida tulokset. HC-valmennuksessa minä vien sinut tavoitteeseesi asti niin kauan, kun sinä itse oikeasti haluat sitä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että urheilijana sinun täytyy suorittaa aamukardiot sekä mahdollisesti skipata kissanristiäiset, juhannuspippalut, pullamunkit, sun muut ohjelmaan kuulumattomat asiat. Koska tehtävänä HC-valmennuksessa on maksimoida sinun fysiikan kehitys. Ja kun minä valmentajana käsken urheilijaa hyppäämään kaivoon, urheilijan vastaus on, kyllä sir, haluatko, että hyppään jalat vai pää edellä? HC-valmennuksessa minun tehtävä ei ole pitää sinua tyytyväisenä, vaan maksimoida sinun fysiikan kehitys. HC-valmennus pitää sisällään käytännössä kaiken. Minä kerron sinulle gramman tarkkuudella, mitä sinun kuuluisi syödä, kuinka monta grammaa suolaa sinun kuuluisi käyttää, miten sinä lämmittelet ennen treeniä, millä kuormilla sinä suoritat liikkeet ja kuinka monta toistoa sinä niitä suoritat. Minä myöskin pyydän urheilijaa kuvaamaan jokaisen treenin ja lähettämään videot minulle WhatsAppissa, jonka jälkeen minä analysoin jokaisen treenin, jokaisen sarjan ja kerron sitten ohjeita, miten hän voi suorittaa seuraavassa treenissä liikkeet tehokkaammin, turvallisemmin ja paremmin. Hardcore-valmennuksessa olemme päivittäisellä tasolla yhteyksissä WhatsAppin kautta ja minä lupaan sinulle unelmafysiikan niin kauan, kun noudatat minun ohjeita. HC-valmennuksessa myöskin luon sinulle kuurisuunnitelmat, jos haluat kyseisiä aineita käyttää. HC-valmennuksen pystyy myös maksamaan osamaksulla kuukausierissä. Jos tunnistit itsellesi tämän valmennuksen sopivaksi, täytä hakukaavake ja lähdetään yhdessä tekemään sinun unelmasta totta. We are back. Episode, jakso numero 26, Chugu Sex. Ja Tuomo taas täällä messissä. Hei, kun katselet, kuuntelet, rakkaat kuuntelet, nopea ilmoitus. Description boxissa on muuten linkki täysin ilmaiseen käsien kasvatusoppaaseen. Eli jos sä haluat oppia, miten kasvattaa isot muskelit käsivarsiin, niin tsekkaa description boxi, täysin ilmaisia vinkkejä. Mutta mitäs Tuomolle kuuluu? Ei ole vähän aikaa höpötelty. Me tänään laitettiin WhatsAppissa vähän viestejä, mutta miten on mennyt? Mitäs tässä? Tässähän tää saanut aika paljon tehdä henkisiä harjoitteita oman mieleensä päälle. Et saanut taistella kyllä aika voimakkaasti mielen kanssa viime aikoina. Mikä sitä mieltä? Onko se sitten niin kuin siviiliasiat, parisuuden asiat, työasiat, treeniasiat, ruoka? Oikeastaan kaikki. Siihen sisältyy toi kaikki niin kuin siihen ympärille. Ja sitten on niin, toi parisuhdekin silleen tullut mulle vähän uutena tietyllä tavalla, että kun ei ole ollut, niin kuin, oli semmoinen oma sinkkuvaihe pitkään. Ja sitten kun meni parisuhteeseen, niin on jotenkin ollut niin vaikea niin kuin sisäistää sitä edelleen.
vaikka niin kuin... Mitä vittu sä tarkoitat? Siis meinaatko sitä, että olla katsomatta muita naisia vai mikä, mitä sä meinaat? Mitä sä meinaat sisäistää se? No, kun tietyllä tavalla, kun tiedät, että sä oot ollut niin pitkään niin kuin, tiedät, sä sinkkuna ja tälleen näin, niin jotenkin niin kuin, se, että kun sä hyppäät sit siihen parisuhteeseen, mä oon parisuhdeihminen, mä en kiedä sitä, mä oon. Mutta sitten jotenkin, tiedätkö, kun oppi nauttii siitä yksinolosta niin paljon, ja sitten kun oli tosi pitkään ollut yksin, niin sitten oli silleen, että vittu, mä haluan parisuhteeseen, ja sitten kun sä löydät itselle unelmien naisen, ja sä pääset siihen parisuhteeseen, niin mä huomaan, että jotenkin välillä mä kaipaan semmoista omaa happea. Eli mun on pakko niin kun päästä omaan kämppään, mikä on taas siinä määrin hyvä, että me ei asuta yhdessä. Mulla on itsellä välillä se, että mä kaipaan omaa happea. No mä ymmärrän tuon. No en mä sano, että kaikki ihmiset, mutta kyllä mäkin tarvin. Et mulla on niinku tää mun oma toimisto, vittu, mulla on leluja kuin enemmän kuin lapsilla saatana täällä sun muuta. Ja tää, niinku, tää on mun oma semmonen niinku leikkipaikka, mä suljetun oven, mä saan olla omassa rauhassani. Ja, mulla on työkaluja ja niinku koneet sun muut, kaikki läs, miten mä niinku voin viettää täällä 12 tuntia putkeen, tiedätkö? Et sillä, että mulla on oma paikka, että jos tää olisi esimerkiksi tää huone, samassa huoneessa, missä Melissan toimisto on esimerkiksi, tai muuten vain jossain olohuoneen nurkassa kiinni. Ei mulla olisi semmoista omaa privaattia. Mulla toimisi taustaa koko ajan ihmisiä, se vituttaisi minua, tiedät. Ei mulla, mä hiffaan tuo, mitä sä meinaat. Mm. Mutta mä luulen, että toi asuntojuttu voi olla vähän semmoinen, tiedät, että ehkä te tarvitte enemmän tilaa, niin kuin isomman asunnon. Niin, on oma, niin, oma huone siis kyllä, tai tämän tyylistä. Kyllä, mä oon huomannut sen, että jos me ollaan esimerkiksi, sanotaan, että me ollaan viikko samassa tilassa ja tälleen näin, niin, kuin, niin sen viikon kohdalla niin kumpaakin alkaa vituttaa toisen naama ihan kirjaimellisesti. Eikö se voi olla liian ahasta? Teillä on liian ahasta, koska on meillä kierreltiin joskus, oli esimerkiksi São Paulossa oli lockdownit ja me oltiin semmoisessa tosi pienessä Airbnb-kämpässä. Ei, me otettiin kaksi omaa Airbnb-kämppää hetkeksi aikaa, vaan että sai olla omassa tilassa. Niin kuin, kyllä. Piti vaan olla. Mutta mä mietin, kun sanoit, että sä oot ollut pitkään niin kuin sinkkuna ja on vaikea sisäistä se parisuhde, niin voiko tässä olla jotain myös sellaista, että kun sä oot sinkku, sä elät vain itsellesi täysin ja sun täytyy vaan itsekkäästi ajatella itteensä omaa fiilistä. Sun ei tarvitse miettiä, että no haittaako nuo mun hikkiset bokserit tuossa nurkassa tai että mä jätän ton paistinpannun putsaamatta tai ylipäätään toisen huomioon, mistä ei tarvi olla. Niin onko se ollut tämmöistä yhtä? Että jätsit sen huomioon? Mä veikkaan, että siinä on jotain tollaista, koska mä oon huomannut, että mä oon ihmisenä sellainen, että mä ajattelen niin kuin liikaa niin kuin muita niin kuin enemmän kuin mä ajattelen itteni ensimmäisenä. Ja mulla just teki tuossa noin hiljattain, teki ennustaja, teki kädestennustuksia, teki tarotluennat ja kaikki mulle. Niin kun, ja se sanoi mulle, että sä oot ihmisenä, sä oot sellainen, että sä hyvin vähän annat itsellesi aikaa. Sä hyvin vähän niin kun ajattelet ittees, vaan sä meet aina muitten edellä. Mä sanoin, että toi on kyllä niin täysin totta. Että niin kun, et tyyli, että mä melkein lompakostakin niin kun annan vikat rahat niin kun muille, että mä pystyn muit auttaa, kuin se, että mä ajattelen niin kun itteeni, että mä saan itselleni ostettua. Että mulla on oikeastaan tärkeintä se, että mä saan ruokaa. Et en mä muista, milloin viimeksi mä olisin itselleen mitään vaatteita tai mitään kenkiä tai mitään niin kun ostanut, vaan mä oon niin kun ostanut muille niin kun asioita. Joo. No, takki on suoraan 80-luvulta, ettei ole ainakaan takkeja tulostettu vähänkään. Mä laitan tämän ihan tarkoituksella tähän lähetykseen. Mä laitan tarkoituksen retrovalot, mulla on älylampu tuo, mä ajattelin, että mulla on tää paita, kato liila, mulla on sininen vihreä valo, tuo tulee, mä ajattelin, että tää on mä dikkaan retrosta, mä tykkään 80-luku on, niin kuin 80-90-luku on sellainen, mistä mä dikkaan ihan sikana. Ja tän mä bongasin. Tässä mun huudella on yksi kierrätyskeskus, missä on välillä sellainen laari, minne jengi heittää täysin
uusiakin vaatteita. Kaikkea Hugo Bossin uutta puvun housua, kaikkea. Mä oon bongannut ilmatteeksi ihan sikana sieltä vaatteet, sali, vermeitä ja kaikkea. Ja tämän mä bongasin sieltä, mä olin sille, että tää on niin vitun ruman näköinen, että on mun pakko ottaa itselleni. Että tää on niin huomioon herättävä jo, että jotain rupeaa ärsyttää tää niin paljon, että siksi mun on pakko laittaa tää päälle. Onko siinä selässä jotain? Ei, ei ole selässä mitään. Joo. No ei vittu, kyllä mä dikkaan. Miten on reenit nyt sit mennyt? Ei ole vähän aikaa juteltu. Reenit on vähän mennyt mitä on mennyt. Nyt on alkanut vähän kulkea paremmin. Mulla tosiaan silloin viimeksi, kun puhuttiin, kun mulla otti se jalka aika huolella osumaan, että ei mennyt jalkareeneistä tule yhtään mitään, niin mä otin sitten kylkipojaksi pitkästä aikaa kokeilin, vaikka mun ihon päälle käynyt se aikaisemmin, mä otin riskin siinä, niin mä otin kokeilua pitkästä aikaa dekaa ja iskin sitten dekaa oikein huolella, niin alkoi jalasta häviä särryt, että nyt on pystynyt, niin kuin, että rauta liikkuu aivan perkeleen hyvin. Että mikä sen särry sit aiheutti? Siis kuivuus vai? Mä en tiedä, oliko sit sinne ottanut jotenkin nivel tai joku osuma. Että kyllä mulla edelleen toi alaselkä jotenkin, niin kuin, tässä hierrojalla ihan käydään, että se ottaa nyt niin kuin, aika huolella siellä joku hermosto tai joku ottaa pahasti osumaa. Että kyykkääminen on esimerkiksi, rauta liikkuisi, mutta välillä tekee niin paha alaselälle se kyykkääminen, että niin kuin, mä huomaan, jos mä vedän sellaisia lisäravinteita, mitkä niin kuin just puhutaan deka, puhutaan tai danapole ja tällaisia, mitkä kerää nestettä, ne on itsellään sellaisia, että treeneistä ei meinaa tulla silloin hevon vittuukaan, niin kuin, että ei pysty pitkiä treenejä tehdä, koska se tulee niin valtava paineistus sinne alaselän alueelle, ja mun kroppa kerää ihan hirveän määrän nestettä silloin, ja se nesteen kerääminen tuo mulle se hirveän puristuksen sinne alaselän alueelle. Aika basic. Mulla on siis, mähän en injektoi pakkara ollenkaan, koska mun menee pakkara lihas jumiin, sit se vetää mun alasella faskia ja jumiin, se mulla on alaselkä. No en mäkään. Pahin, mitä mä voin tehdä, on, että mä laitan sen vaan toiseen pakkaraan, koska sit se vetää mut kierroon, ja sit sieltä vasta se lähtee säteleekin joka paikka. Niin. Nimenomaan. Joo, mulla on toi ihan sama, ja sit mulla tekee vielä sen, että jos mä lyön pakaraa, mulla lyö helvetinmoisia puutumistiloja, saattaa lyödä tuonne takareiden alueelle. Joo, okay. Nyt kun mä en enää lyö, että itsellä on aika vakkaripaikka, minne mä lyön hauiksi, niin se on ollut paras paikka mulle. Vuosi takaperinkin löi aina hauiksi. Meni kaikki kasvut ja kaikki meni hauikseen. Okay. Mä oon käsiä laittanut kyllä aikoinaan paljon. Nyt koita etsiä uusia paikkoja. Niin mä oon laittanut takareiteen. Ja itse asiassa ihan ok. Kyllä se sen ottaa. Se, miten se laitetaan, mulla näyttää yksi brassisen kulma ja miten se pitää löysänä ja miten se painat sen kasaan se takareen, mutta se oli tosi helppo ja vielä neitsyt pistosi eikä mennyt liian pahasti edes kipeäksi, niin se oli, ja sitten takareen, että pystyi helposti hierrota vasaralla vielä hakkaa muutenkin, niin se on ollut vähän uusi juttu mulla, ja se mä oon laittanut etuolkapäihin ekaa kertaa nyt. Okei. Se on vissi aika yleinen, oletan. Se on, mä itsekin lyön aika paljon olkapäihin. Että se on mulla semmoinen, no se on mulla oikeastaan kaikkein helpoin paikka, ja loppujen lopuksi on aika helppo paikka niin kuin lyödä, jos on jotain piikkikammoa ja tällaista, ja mä itse tykkään nykyään käyttää, mä juttelin just yhden mun friendin kanssa, kysyä, että onko mä ikinä kokeillut insuliinineulalla, niin mä oon viime aikoina lyönyt insuliinineulalla. Okei, meneekö siinä pitkä aikaa painaa se öljy läpi siitä? Ei, kyllä se tulee sieltä aika niin kuin hyvin läpi. Mutta se on sitten, että jos mullakin on ollut viime aikoina aika finaalissa, noin mä en jaksanut hirveästi tilailla, niin se on kiva tuommoiselle sitten ohkaiselle neulalla ottaa sen tavaran sieltä pullosta, vittu sä menet. Sitä varten sulla on sellaiset puolen sormen paksuiset hevosneulat, niin sä millisekunnissa sellainen tuleva blop, niin sä hana auki, blää. Joo, mä oon tälleen näin, siis silleen mä katon kelloa, vittu puoli tuntia on mennyt. Sormet siniset siinä, vittu vatkaa.
Kyllä toi on toi injektoiminen kanssa semmoinen, niin kuin, että siinäkin on kaksi vaihetta, että silloin kun se aloitti, niin se oli uutta ja jännää, vitu hardcore. Sitten hyöpäin, jollain vitun oudolla tavalla jopa mietti, että vittu mä otan tämän vakavasti, että tämän lajin tiedät, kun tykitti menee. Sitten siinä alkoi kyllästyä. Sitten tuli se vaihe, että aina kun oli offilla, niin sitä aina mietti, ei malttanut odottaa, että saa laitettua sen, koska sit se oli vähän sama asia, kun sä tankkasit autoa, nyt taas pääsee eteenpäin, tiedät sä. Ja sitten tulee aina, että se on niin kuin fiilis, että jes, nyt taas lähtee. Nykyään se on sellaista, että mä laitan joskus aamulla ne ruiskut, ja mä saatan katsoa niitä tuossa työpöydältä, että koko päivä. Mä sanoin, että ei vittu, ei jaksa. Niin kuin, että ei se satu, ei se ole mitenkään, niin kuin, mutta ei se vaan niin kuin, mä vittu vaan vihaan sitä, tiedät sä. Mm. Ja sitten mulla on vielä sellainen metodi, että mä aina jaan ne aineet kahteen ruuttaan. Ja. Niin kuin, ja mä aina laitan tosi paljon, niin kuin, että jos mä laitan esimerkiksi, niin kuin, että mulla on toisessa vaikka deka ja toisessa testoa, vai se on aina puolet testoa, puolet käykkä. Koko sen annoksen mä vedän aina jokaisen tai molempaan ruuttaan, tiedätkö, mä jaan sen. Että ei vähänkään tuu niitä, koska mä oon niin vitun vammainen tämän suhteen, mä en halua tulla sellaisia puolierotuntemuksia, että jos toisessa on vaikka paksumpaa ainetta, toisessa on tämä susta, joka on vitun laihaa. Sä teet samalla lailla kuin meikä. Sä teet ihan samalla lailla kuin meikä. Joo. Ja sitten aina samoihin paikkoihin. Mä en pysty laittamaan toiseen rajaan ikinä. Se on aina molemmat lihakset. Se pitää olla aina symmetrinen. Ihan täysin samat aineet. Se on, se on hirveä. Niin kuin, ei se nyt edes kuulu sitä paljon duunilta, kyllä sä sen tiedät. Mutta silti se on niin semmoinen, niin että hei vittu jaksaa, tiedät sä. Ja sitten se, että kun sä joudut miettimään, mihin sä tänään lyöt, ja sitten se, että sit kun sä alat lyömään. Mietti sitten niitä treenejä, okei, mulla on seuraavaksi tuossa olkapääreeni, niin no mä voin, tai huomenna mulla on olkapää, tänään mä voin laittaa olkapäihin, okei, eilen mulla oli selkä, no mä laitan tänään latseihin sitten, tiedät sä, että se, niin. Sitten sä jaksottelet niitä. Ja... Mutta nyt siis pakko silleen, mä itse asiassa kerron mun koko kuuri mun Patreon-sivusta, jotakin kiinnostaa noista erotit tosi paljon, niin patreon.com kautta testot, ja mä puhun niistä enemmän, mutta siis mä sain täällä nyt käsiin injektoitavaa anadrolia ja injektoitavaa dianabolia. Ja Okay. Mä laitan ne 2 tuntia ennen treeniä, mulla on 100 mg dianabolia, 50 mg anadrolia, mitä mä laitan ennen treeniä, ei vain treenipäivinä. Vahvin setti, mitä mulla oikein. Mikään trembolonekaan ei pidä vedä vertoja tälle. Tää on ihan sairasta. Siis tää on ihan sairasta. Siis mä, tää on siellä, tiedätkö, kun ekaa kertaa saa, että joku dianaboli sun elimessä, että vittu tää, tiedätkö, sä fiilaat, sä tunnet sen. Mulla on tällainen efekti, tiedätkö, täällä käyttöhistoriaa kuitenkin, niin kuin, että mä laitan, että siinä on jotain erilaista nytten, kun sä et ota sitä oraalisesti, sun vatsa haputtaa jotenkin, se ei imeydy, se ei toimi samalla tavalla, se on paljon nopeampi ja alhaisempi. Injektoimaan se on jotenkin, sun keho ottaa sen kovaa vastaan ja se pitää sen paineen pitkän aikaa. Mä en saa joskus illan unta, koska mä tunnen sen androgeenin määrän. Tiedätkö, mä oon ihan sellainen, ihan vitun testoissa vielä se, että mä en voi ottaa iltareeniistä, että mun pitää reenaa niin kuin 5-6 aikaa ja laittaa ne 4-3 jo, että mä oon ihan niin kuin vittu testoissa, kun mä menen nukkuun tai siinä androgeenimöllykkössä, tiedätkö. Toi on niinku ihan sairas kombo, mikä mulla on ollut. Et toi on niinku, aina sanotaan, tiedätkö, että trembolonet sun muut, niin ei, dude. Okei, se on aika monen duuni, koska sä joudut injektoida sen, niinku, että sulla on ne passiiviset aineet, eli testot sun muut, mitä sä niinkin auto, onko se on sitten androloinen vai primo vai treeni, mutta sulla on ne, mitkä sä joudut laittaa, ja sitten vielä ennen treeniä sä joudut vielä tuikkaista ne. Niin. Se on, että sä ajat joskus 4 injektioa mullakin päivässä. Kuinka on tämä aika fucked up tämä laji oikeasti, jos lähtee miettiä. Ei tämä terveysliikunta ole nähnyt kyllä. Mutta. Miten oot sä supertrolli kokeillut injektoitavan? Mitä se on? Siis se on, vittu kun mä en muista sitä, siis se supertrolli, niin se on niin kuin, mikäs siitä on se toinen nimitys? Se on se joku methan, mikä joku testosteroni, mikä helvetti se on, mut siis... Niin mä muistan. Ootaks nyt. Vittu on kaikki brasileiksi tää nyt. Onks mulla nää nimet on tän jälkeen vähän erilaiset. En mä sä käytetty sitä englanniksi. Siis se on aivan niin kun helvetinmoista myrkkyä maksalla, että sitä ei voi hirveän kauaa käyttää. Mutta se on, mä itse kokeilin nappeina,
en mä pystynyt pitkään käyttää sitä. Mulla ensinnäkin mulla pinna kiristyy ihan vitusti siitä. Onko tässä pro-hormoni vai onko tämä? Joo, siis on kai pro-horkkaa justiin, mutta siis se on ihan, se on, sitä niin kuin valmistaa muuna myös tämä Triadra, mikä on tullut aika suosituksi. Mikä tämän toinen nimi oli se? Oota nytte. Nyt mä tiedän tämän. Mun mielestä mä oon tätä kokeillut kerran. Joo. Mut se oli injektoitava mun mielestä. Ja friendi just kyseli, että onkohan tota saatavilla niin kuin injektoitavana. Kun mulle ei ole itsellään tullut vastaan. Mä oon nappeena kokeillut ja mä laitoin sitten eteenpäin, mä pystynyt käyttämään sitä. Mä tein just jonkun vaihtodiilin sit siinä. Mesterolone oli se, joo. Joo, toi oli niin hirveä tavara. Mulle sanottiin, että se panettaa ihan vitusti ja tälleen, mutta ja se piti tuoda voimaa, mutta mä en tuntenut mitään. Mä en tuntenut mitään tuollaista. Ainut vaan, että sen mä huomasin, että mulla niinku impulsiivisuus niinku voimistui, että mulla kiristyi pinna. Mutta mitään muut mä en siinä huomannutkaan. Ja sit kävi ihon päällä ihan helvetisti. Mä kokeilin, että käytin tuolla 4 viikkoa tyyli jossain. Ja mä en sanonut mitään. Mulla oli vielä voimakausi silloin. Mä voimailin silloin. Niin ei sit tapahtunut mitään. Et se oli ihan niinku... Mut mitä niinku mulle puhuu tuttu tuossa puhuu, että treeniä jos käyttää, niin kuulemma treeniikin on se joku vastaavanlainen aine, että jos esimerkiksi treeni käy vaikka ihon päälle, kun jollain se käy, niin kuin esimerkiksi mulla saattaa ottaa iho-osumaa, niin siihen on se joku nappi, mitä otetaan, onko se kerran päivässä, niin se blokkaa niitä treenin side-efektejä. Mutta kun mä en tiedä, mikä aine se on. Siis, menet se prolaktiiniblokkeri vai? Ei. Mä oon tosi tyhmä siinä, mikä tulee finneihin, koska mulla ei ole yhden yhtään finni, eikä mulla ole. Mulla ei itselläkään finni-ongelma niin, ollut. Niin, mä en, kaikkien kysyy noista finni-jutusta, mä en oikeasti tiedä, kun mä ikinä joutun työskentelemään niiden kanssa. Joo, mulla on toi sama. Ainut oli aikanaan, mä en tiedä, muistat sä semmoista vanha, tästä vuosia takaperin, Malai Tigerin valmistama T400. Siinä oli 4 eri testosteronia. Se oli vähän niin kuin sustasta vahvempaa. Joo, muista. Ne harmaat paketit, muistat, että sitä avasit pahviboksissa, sillä oli 10 pientä ampulia. Joo, kyllä. Himaltava boksi. Se oli oikeasti, se oli sairas tavaraa, se T400. Vittu, mä turposin sille ihan sikana. Sillä mulla tuli ensimmäisen kerran, mulla tuli finnei. Joo, mutta ne oli, jotkut toimi, ja jotkut niistä oli ihan tyhjiä. Ne oli paskaa. 2017 eräkuulemma oli sitä parasta erää, mitä oli Malai Tigeri oli ollut mulla niin kuin, me puhutaan nyt 2015. Joo. Mä muistan sen asunnon, missä mulla oli, tai se, mä en asunut omassa kodissa, niin siellä mä asun. Mä olin muuttojen välissä niin sanotusti. Mä muistan vaan sen mun muuttolaatikon, kun mulla on sellainen isolla kirjoitettu muuttolaatikko, että älä avaa, siellä on kaikki mun steroidit. Sitten mä muutin asunnosta asuntoon, niin kun mulla oli 5 muuttoa 2 kuukauden aikana. Sitten siellä oli hirveästi random ihmisiä, kaikki tyttöystävä, vanhempia ja veljejä ja siskoja ja sun muita kävelee koko ajan muuttolaatikon, niin älä vaan vittu avaa tuota boksia. Mä vaan muistan sen. Mutta se oli varmaan 2015 mulla. Joo, no se on ollut varmaan just, että sit se on ollut vissiin sitä erää, ja sit toinen erä oli 2017, kun mä muistan, kun jengi antoi palautet siitä, että potki ihan helvetin hyvin. Joo. Mitä näitä on ollut? Muistellaan nyt vanhoja nyt. Mitä näitä nyt on ollut tässä vuosien aikana? Oli Malai Tiger, sitten on ollut, no ennen sitä oli paljon sitä British Dragonia, mutta se ei ollut niin iso juttu. Mitä oli nämä siniset kymppikulmaset. Biochem, joo. Biochem ihan on vielä. Se on vanha, joo. Joo, ja Hilma oli aika yleinen yhdessä. Hilma oli aina paskaa, vittu. Älkää koskaan. Ei se kaikki ole ollut Hilmasta paskaa. Mulla oli itse asiassa... Mutta Tuomo, kun mä vaihoin Hilmasta Balkaniin, niin sen mä olin se, että okei. Balkani.
Arkkani onkin kiellä. Ja Spectrum Farmahan oli, sehän oli ihan vitun kovassa, missä menee semmoinen tikari ja sitten joo, sinne läkäimä, joo. Joo, siis se oli testotkin, oli niinku perussusta esimerkiksi, niin siinä oli, niinku, siinä oli testattu, että siinä on 300 milligrammaa siinä kahdessa ja puolikkaassa, niin yhdessä millissä niinku testoa. Hei, oota, nyt mennään aiheesta ihan toiseen, ja nyt joku kuuntele sanoo, miten niin aiheesta toiseen, toi liittyy just samaan aiheeseen. Tuli vaan mieleen jotenkin Suomi näin. Tota, ja ei tarvii missään nimessä sanoa, Tuomo, jos et sä haluttaisi aiheesta puhua, koska jos sä nyt satut tietämään jotain, mitä sä haluat sanoa julkisesti, mutta siis kun on pohjustus. Mutta tässä oli tämä Veijola-tapaus. Mä en ole mitään muut kuullut kuin sen uutisen, että näin on tapahtunut, mutta onko sinulla mitään tietoa, miten se... Ei, mulla ei ole siitä mitään silleen, että mä oon vaan sieltä täältä niin kuin jotkut jotain kertonut, mutta ei niin kuin silleen mulle. Mutta onko se tuomittu, mikä se julkinen tilanne, että se otettiin kiinni ja... En mä siitä, mä en ole sen enempää niin kuin siitä ruvennut mitään tutkimaan tai lueskelemaan. Katso, ettei varmaan tiedä, siis suomalainen kehonrakentaja ja Jari Veijola, niin siinä oli semmoinen... Häntä väitettiin tai syytetään nyt toisen ihmisellä ampumisesta. Ja voitte lukea internetistä sitten lehdistä sen, mitä mekin ollaan luettu. Mutta tota, mä Veijolan kanssa kisasin silloin Tanskassa. Ei toi samalla lavalla, mutta oltiin backerillä samassa boksissa. Ja sillä sen verran tunnen sitä mukavallinen heppu silloin oli. Että... Joo. Toi on kyllä niin kuin vittu, noin osaa yllättää niin kuin jotkutkin... Niin kuin... Joo. Ikinä ei voi tietää, niin kuin, että mitä tapahtuu. Niin kuin, että... Joo, sitten siellä oli joskus ollut Porvossakin noita ihmeen ampumakeissejä, niin sitten ihan semmoisia, tai murhakeissejä, niin sitten on ollut semmoisia, niin että ei olisi kyllä arvonnut. Tai niin kuin, että sitten on ollut vaatia, että sä saattanut esimerkiksi reenata edellisenä päivänä samaa aikaa, että sä varmisteltu toisille, ja sitten seuraava päivä tuomitaan sitä murhasta tai sitä, tiedätkö? Niin kuin, että sä, joo. Niin, no kyllä, kyllä. Se on vähän tuollaista. No. Kyllä noit ovihommiinkin, kun tuossa tekin, niin kyllä mä sen sanon, että et, vittu siinä näkee, jos monenmoista. Ja... Sä joudut varmaan aika paljon katsoa, niin kuin, tai katsoa muualle, tiedät sä, kyllä. Että okei, okay, no mä nyt en kyllä siinä, joo, kyllä siinä aika paljon, ja sitten se on hyvä, kun oot poliisien kanssa tekemisissä, niin ensimmäistä kertaa muista, kun yhdet poliisit tuli siihen käymään, niin sitten sanoi, mä odotin, niin kun mä mietin, että kuinka oikeasti raskasti järkkäreitten duuni on versus poliisien duuni, kun poliisit voi heittää suoraan niin kuin vaan kyytiin kaveri, jos on joku tällainen tapaus, niin sitten sanoi ensimmäisen kerran, siinä oli naispoliisi, sanoi, että ei tämä teidän järkkärien homma mitään helppoa. Meille tämä on niin helppoa, kun me vaan voidaan, jos joku alkaa rettelöimään sun muuta, niin me napataan tuohon maijaa se ja viedään se säilöön. Mutta te ette paljon pysty mihinkään säilöön niin kuin laittaa ketään. Niin kuin, että, yep. Että, kyllä se on. Että, aikamoista. Meillä on katsojilta tullut muutamia kysymyksiä, voidaan alkaa purkaa niitä, katsoa mitä joo. Siellä on, onko fiksuja. Tää on vaikka mitä, katsotaan. Miksi jalkareenissä tulee lähes aina huono olo, mutta muissa reenissä ei tule? Syön kyllä oikeaoppisesti. No, totta, sanotaanko näin, että jalat on aika iso osa sun kehoa, sinne kun lähtee menemään verta ja se vaatii enemmän verensokeria aktivoida, isompi lihasmäärä, se kuluttaa sulta enemmän nestettä, enemmän maitohappoa, happea, niin sun energiavarat, mineraalivarat, ne vaan rasittuu. Se on vähän sama asia, kun sä painat, lähdet kiihdyttää autolla, laitat kaasun pohjaa, niin se syö täydellä teholla sitä virtaa siitä, niin se on raskasta keholle. Mutta kyllä mulle tulee ihan kauhea olo myöskin yläkroppareeneistä. Ei ehkä tule ekana kymmenentenä treenivuotena, mutta kyllä mulla on nykyään, että jos mulla on vaikka rintahauisreeni, niin kyllä mulla on vähän paha olo siinä, tiedätkö? Varsinkin kun on hirveät
lataukset, androgeenit ladataan kattoa, verensokerit ladataan kattoa, se on hirveä prosessi keholle ja kyllä mun mennään lentämään laatta ja mä joskus menee tunti kaksikin sängyssä treenin jälkeen vaan makoillessa, kun on niin heikoilla siitä. Että se on kans sitten, että sitä voi oppia varmaan treena intensiivisemmin. Mitä sit Tuomo on mieltä? No en mä tiedä, mulle itsellä, mulle, siis mäkin teen jalkatreenitkin, kyllä mä niinku annan niistä joka kerta niinku kaikkeni niissä treeneissä. Mutta paremminhan mä antaisin kaikkeni, jos mulla olisi treenikaveri. Sehän aina niinku jeesaisi, että mä oon vuosi yrittänyt etsiä itselleni semmoista sopivaa treenikaveria, mutta kun mullakin on vähän se, että kukaan ei taho oikein pysy mun perässä, ja sitten mitä mulla on ollut vuosien varrella valmennettaviikin, niin ne ei hirveän kauan uskalla olla mun valmennuksessa, koska ne tietää reenanneensa niin kuin, ja tälleen näin. Ja, niin kyllä mä sanon, että nyt tänään ensimmäistä kertaa varmaan niin kuin vuosiin kävi sellainen, että mulla meni niin perille jalkatreeni, että mulla oikeasti, mulla mennäisi taju lähtee. Ja mulla on viimeksi varmaan noin oikeasti jalkatreenissä käynyt, mitäköhän mä sanoisin, joku 4 vuotta sitten. Niin kyllä mulla tuli jo alkuun silleen vittu, kun alkoi yhtäkkiä vaan sumenee silmissä. Tuli pikkasen semmoinen olo, että alkoi vähän pelottaa, että mulla on yhden kerran lähtenyt salilla taju. Silleen niin, että mä vedin leukoja ja niin mulla oli hartialihakset niin jumissa, niin mä vaan humpsahdin suoraan siitä leuanvetotangosta. Tiput sen tangosta alas. Joo, tipahdin, joo. No. Sitten mä herään, siellä salille ei ollut, se oli duunin sali vielä, siellä ei ollut ketään. Mä herään siitä niin kuin, lattialta hetken päästä, mä oon silleen, mutta vittu tässä tapahtui, pyörittelen niin kuin päätä vähän aikaa ja kattelen ympärille. Sitten mä olen, että onneksi täällä ei ollut ketään näkemässä sitä tilannetta, että ei tarvitse häpeä. Niin kuin. Sitten mä vaan nousin ylös ja jatkoin reeni. Tuosta tuli muuten mieleen, kaikista pahimmat onnettomuudet, mitä mä tiedän, on tapahtunut leukoja vetäessä ja niissä ei olisi mennyt lihaksia poikki, vaan tullut aivovaurioita. Mä tiedän. Okay. Pari kaksi tapausta, missä ihminen on vammautunut. Siis, että sitten on tullut vammanen. Että ei saatana. Että siellä poksahtunut päästä veri, se on, ne on leuanvedossa justiinsa. Että siinä on jotain. Mutta tuossa kun sanot, että sulla tuli paha olo tuosta jalkanesta, niin en mä tiedä, onko tämä itse asiassa vähän huono asia vai mitä, mutta siis kyllä mä just kävin terveystarkastuksia, kyllä mä olen terve, mutta mulla meinaa lähteä taju siis siinä rintahauisreenissäkin. Siis mulla on koko ajan semmoisia, että mä joudun ottaa kiinni ja välillä mä laitan polveen maahan ja okei, hengitä, kohta lähtee taju. Et mulla on kyllä tuollaista, varsinkin nyt täällä kun on kuuma, että kun mä 30 asteessa reenannut, niin sitä menettää vielä enemmän, mutta kyllä mulla on tuommoista, tiedätkö? Onko sulla kumminkin verenpainetta ok? On aina ollut, mutta mä en sitten tiedä, voiko ne, että kun eihän mä ikinä treenin aikana mitannut niitä, että niin. En sitten tiedä, voiko kaikki toi verensokerin pumppaaminen, natriumin lataaminen ja androgeenit, mitä mä otan ennen sitä reeniä, niin, ja sitten se reeni tapahtuu, niin nouseeko mun sitten reenin aikana ehkä? Siinä voi olla kaikkien niin kuin Et salin ulkopuolella on fine, mutta sitten kun menee salille, niin voi olla, että sitten... No mulla just kävi, mulla itse asiassa tänään, kun mä tein muitakin, niin kuin, kun mulla oli jalat ja kädet, no musta oliko mulla siinä käsitreeni? Ei kun mä tein pohkeita. Joo, mä tein pohkeet. Mä tein vaakaprässis pohkeita. Ja mulla oli 140 kiloa rautaa. Mä vedin sellaisia ihan saatananmoisella puristuksella. Vittu, mulla meinasi siinkin lähteä taju. Mä olin silleen, että tää ei nyt ihan normaalia niin kuin oikeasti. Niin kuin mä olin kun sumenee vaan silmissä. Niin kuin mä olin, että ei vittu niin kuin ihan oikeasti. Mutta mulla on mennyt niinku, silloin kun mulla jalkatreenit kulkee, niin mulla on se mun niinku kyykkääminenkin, mä tykkään kyykkää pitkiä toistoja tosi isoilla raudoilla. Niinku, että tänäänkin mulla oli mun ohjelmassa, minkä mä oon rakentanut ite, niin siinä oli vikasarja, piti ottaa mahdollisimman isolla raudalla silleen, että sä saat otettua 8. Ainakin. Että se 8 on se maksimimäärä, mitä pitää ottaa, niin mä olin silleen vitut, mä otin se 8 vittu, mä vaan jatkoin, otin väkisin niitä toista ja 12 kohdalla oli silleen, että vittu, tuntui muuten kevyeltä nostaa ylös sen sit.
vähempää, tuo alkaa vaan tuntua, että alkaa kallistua taaksepäin. Ja sitten kun mulla on se, että kun mä oon ottanut tavoitteeksi silloin sen platsin, sen jalkakyykky, sen, minkä se otti 238 kilolla, se otti sen 23 toistoa. Mutta kun mä oon sen silloin joskus päättänyt, että mä haluan jumalauta rikkoa sen, niin mä en, niin kun mä oon sanonut jotain ääneen, niin mä en, niin silloin kun mä sanon jotain ääneen, niin mä haluan toteuttaa. Että mä nyt semmoisen super squad laitteella, missä on aika jyrkkä kulma ja vasta-aika samalla tavalla kuin ottaisi peruskyykkyä, niin siinä mä otin nyt 240 netin 16 toistoa. Ja, mutta et sä voi vertaa sitä konetta vaan. Ei, sitä ei voi vertaa. Siis, mä en tiedä, missä mun liikkuu, kun mä oon nyt viime aikana, mä oon tykännyt Smithillä kyykkää aika paljon. Niin se on yleensä semmoinen, mikä kasvattaa mulla aika helvetisti niin kuin sitä mun kestävyyttä ja sitä voimaa siihen peruskyykkyyn. Et mulla on välillä ollut se, että sit, kun mä oon mennyt peruskyykkyyn, mä oon iskenyt tuonne tangolle, mä oon iskenyt rautaa siihen. Mä oon, mitä vittu tää tuntuu näin kevyeltä. Tuntuu kuin vaan jumppaisi siinä, tiedätkö, silleen. Että... Se on hyvä fiilis, tiedätkö, kun sä alat sen lämmittelykuormiin vetää ylöspäin, niin sit se vaan niinku... Sä vaan tunnet, että tänään on vahva olo, tiedätkö? Kyllä. Sest voimaa. Tänään kyllä oli törkeä hyvä reenipäivä, ja mulla on muutenkin toi maastavetokin, niin sekin on alkanut nyt liikkuu aika hyvin toi mave mulla. Että mä joudun vähän leveämmällä ottaa, että jalat on vähän leveämmällä, koska mulla menee niin helposti noi putket tukkoon mun tuolta alaselästä, niin kyllä niin kuin on ihan hyvin liikkunut nyt toi rauta. Joo. Seuraava kysymys. Yltääkö käsi samankään olkapäähän? Kyllä mä sormet saan. Haluaisin ottaa kyllä vastaan. Kyllä mäkin saan sormet just. En mä kyllä hirveästi mitään tässä pysty selkää peistämään. Ootko sä ikinä tehnyt kenenkäänkaan sitä, että sulla on läntetty sellainen postet-lappu tuonne selkäässä? Ei mulla liiku nyt. En mäkään, vittu, mä en taivu yhtään. Siis kyllä mä varmaan liikun enemmän kuin suurin osa, mutta siinä on vaan tietty raja, kun sulla esimerkiksi nyt hauis kasvaa, niin se nyt vaan sattuu tulemaan tuohon tielle, tiedätkö sä. Tämmöisillä, mutta jos mä lähdetään vaikka ottaa spagaattia tai mitä ikinä muuta liikkuvuusharjoitetta, niin kyllä mä varmaan 99% kuuntelisi tuolta. Mä teen joka päivä liikkuvuusharjoitteita parikymmentä minuuttia. Mä pidän joka päivä, joka aamu. Miten sä alkaa itsekin tekemään niitä, koska mulla on kumminkin, mä oon aina digannut siitä, että on ollut notkea, kun on kumminkin telinevoimistelu, taustat ja kaikki. Ja mä just kokeilin noita pitkästä aikaa tossa. Kesän loppupuolella, tuossa enemmänkin syksymällä viime vuoden puolella, niin kokeilin akrobatiataitoja, niin mulla vielä yllätti se, että kun se oltiin sellaisella koulun sellaisella akrobatia-piha-alueella, niin mä en tiennyt, että se maa on niinku rakennettu siihen, että se on sellainen joustava. Mä ajattelin, että se on vaan semmoista niinku nurmikkoaluetta, niinku se tekonurme. Vittu, kun mä vedin siinä jonkun arabialaisen puolivoltin, niin mä vaan pongahdin ilmaa. Mä olin siellä ilmassa, vittu, että mä menin ihan paniikkiin. Sitten mä tuun täältä alas kyllä ihan normaalisti. Sitten kun mä vedin puolivoltin, mä olin silleen, mikä helvetti tää alusta on niin kuin. Mä en ole ikinä kokeillutkaan sellaista alusta. Joo. Mä joskus nuorempana trikkailin aika paljon, tai tykkäsin vähän sen, mutta enemmän mitään backflippia. Mun on pakko kysyä, että oliks tää... Mun on pakko kysyä sen verran, että kun mä katsoin tän punttikomedialeffan nyt, niin onks tää nyt tää salijuttu, kun oli se Brothers Gym, niin onks ne hahmot, mitkä siinä on, ne kolme hahmoa, niin onks se niinku vähän niinku tehty, että se on periaatteessa niinku... Onko siinä niinku nyyssis ja nyyssiksen veljekset ja sitten siinä on PT Vatanen, mutta sitten jossain kohti siinä on vähän niin kuin, että siinä on, oot niinku sinä ja Vatanen ja sitten siinä on joku muu. En mä itteni hahmottanut mistään siitä, mutta siis just toi nyyssän veljekset tuli sitä
jouluvitsistä. Niin tuli. Mutta mä itse asiassa katsoin sen just vähän aikaa sitten vasta. Mäkin katsoin sen jo. Että mä saan ekaa kertaa sen vasta vuokrattua täällä semmoisesta stream-palvelusta. Joo. Oli ihan hyvä leffa, mä nauroin kyllä. Musta oli jotenkin koomista, jotkut ihmiset laittoi mulle viestiä sen jälkeen, että mä oon niin motivoitunut tosta elokuvasta, että mä haluun alkaa kisaamaan. Mä oon siellä, nyt menee kyllä vähän intäytyt pitkin vittuun kyllä, että jos sä haluat mennä kerrakennuskilpailuun, sä tekin sä näet joku punttikomedian elokuvan. Mut hyvin siinä tuotiin kyllä aika hyvin tuonut savolaisen makekin niin kuin itteensä sille vilihahmolla. No sehän on ihan sitä vaan, että vissiin vähän niin kuin nyt sanoikin siinä, että tämä on 110% totta, niin se vissiin aika paljon savolaistarina oli. Oli. Mitä mun piti katsoa? Mun piti katsoa tässä jotain. Oli avaamassa koneella jotain, mun piti tsekkaa joku. Mä unohdin, mistä me puhuttiin ennen tätä. Onko sulla mitään sairauksia? Onko sulla sairauksia? Oh, mulla on vitunmoinen kirjo. on mielen vika suhteen ja kaikkeen, vittu, kaikki löytyy. Et harvinaisia ehkä on toi mun ihosairaus. Se on, niinku, että sit mä ajattelin, että mä otan varmaan tänään itse tossa TikTok-liven, kun jengi dikkaa tsiikaan niitä, niin ja siinä varmaan otan esille myös sen, sitä sairautta, koska mulla on viime aikoina oireillut aika paljon mun niin kuin kasvojen iho, vaikka nyt tässä ei näy se, mutta niin kuin toi uniapnea maski vitun pahasti pistää ton ihon huonoa kuntoa. Ja se on just tosta ihosairaushommasta. Ja sitten kun kaikki sairaudet periaatteessa, mitä ihminen sairastaa, niin sun pitäisi hyväksyä ne. Koska silloin, kun sä hyväksyt ne, niin sä olet sinut itsesi kanssa, ja silloin ne ei yleensä oireile samalla tavalla, miten ne oireilisi normaalisti. Niin, mulla on tosiaan, niin, mulla on niin saatanan tarkkaa välillä, että mä rakastan esimerkiksi sokeria. Että sit kun mä tankkailen, jos mä haluan tankkailla, mä tykkään suklaasta ihan helvetisti, mä tykkään irtokarkeista. Ja ne on just sellaisia, mitä mä en saisi nimenomaan syödä. Että kun ne pistää mun ihon tosi huonoa kuntoon. Mä voin jonkun päivän kaksi syödä niitä, mutta jos menee 3-4 päivän päähän sille, että vetää oikeasti vähän pidemmän tankkausajan, niin et innostuu oikein mörssäilee huolella, niin mulla menee ihan niin kuin naama ihan punaiseksi. Ja siis sokeri on pahinta paska, se on yleisin huume. Vittu, jokainen kuuntelijakin on siinä koukussa. Siis mä voin sanoa sen, että mä oon aina ollut kunnon sokerihiiri, niin ihan kuin Tuomokin sanoi, vittu, irtokarkit, mä en tiedä mitään parempaa. Mutta se on ihan hirveet paskaa. Se on vähän, niin kuin, mä lopetin sokerin ja sitten mä lopetin alkoholinkin kokonaan. Alkoholia mä nyt en juonut, mutta silloin tällöin mä saatan ottaa, jos mä olin vaikka täällä prassassa terveellä, niin no mä otan tuossa yhden kaalian. Se ei vaikuta sillä lailla. Mutta mulla tuli heti vaan paskaa fiilis. Mä vaan mietin, miksi mä tein itsestäni huonomman version. Mä haluan olla paras mahdollinen versio itsestäni. No, I gotta practice what I preach, you know. Et jos mä saan, että pysykää aika musta, kun sitä vitu pullaa, niin en mäkään halua sitä musta, tiedätkö? Niin, mä oon vitu fresh, mun kunto mennyt eteenpäin, mulla on lähtenyt rasvaprosentti tippuja hurjaa vauhtiin. Ja vaan silleen, että mä jätin kaikki sokeripaskat pois. Mä syön hedelmiä, täällä on uskomattoman hyvä makuisia hedelmiä täällä Brasiliassa. Ananas on ihan yksi lemppari, pitäjät sun muut. Ja niitä mä syön, jos mulla tekee mieli makeita. Voin syödä hampparin, jos haluan. Tai sille, mulla ei rasva ikinä ollut semmoinen, mistä mä oikein tykkään. Niin kuin, että vähän pizzat sun muuta aika ällöä. Mun pitää olla aika dieettikunnossa, että se niin kuin, alkaa maistua hyvälle mun mielestä. Niin, keho vaan menee tiukkaan kuntoon itsestään. Joka aamu mä herään, niin mun näkyy enemmän vatseleeksi, että syvemmät urat siellä. Niin kuin, että se vaan niin kiristyy ja mä kasvan samaan aikaan. Aika pieni lisää. Mä katson, että äijä on hyvin. Mitä mä oon nyt tsiikaillut sun videoit tuossa noita storien kautta ja kaikkea, niin ukko on aika hyvin kiristynyt. Mä katsoin, että aika kovaakin vauhtia kiristynyt, niin kuin, että meillä on sillä kirjoittaa, laittaakin sulle viestiä, että vittu, että ukko kyllä on, niin kuin näyttää hyvältä, niin kuin, että alkanut kuoriutua aika helvetin hyvin. Joo, nyt menee ihan uskomattoman vauhtia eteenpäin kuntoon. Mä sanon, että 6 viikkoa, niin mä sanon, niin kuin nyt on helmi, mä sanon, että maaliskuun lopulla. Mä olin huhtikuun vaihteessa, mä oon aika hyvän näköinen, voi sanoa. Mä osaan, tässä vaiheessa mä saan laskea, ja jos ei tule vastoinkäymisiä siitä. Joo. Siisti juttu. Se mini, semmoinen, katsotaan,
en mä tiedä, mitä sit siitä varmaan takaisin rakentaa tai sitten haluttaisiin mennä kisaamaan, mutta sitten taas kun meillä on ajatuksia siitä, että muutettaisiin farmille, niin ostettaisiin joku maatila täältä, niin se muutto ja se koko prosessi, niin se sotii aika paljon se keho kisojen kanssa, niin en mä voi molempia tehdä samaan aikaan, että varmaan sitten kisat myöhemmin. Mutta joo. Äijälläkin on hyvin aikaa, sä oot sen verran nuori antterikin loppuun. Jep, mä oon 29 vielä, ei tässä mitään niin hätää ole sillä lailla. Niin. Sitten, back to steroids. Okei, mahtavaa. Aattelitko joskus nuorempana, että et ikinä alkaisi käyttää anabolisia steroideita, ja toinen, että kuinka vanhana sit päätit alkaa käyttää? Mä voin vastata eka. Mä voin kertoa mun tarinan steroideen. Eli mä en tiennyt anabolisista steroideista mitään. Mä en ymmärtänyt, että ihmiset pitäisi käyttää niitä. Mä ajattelin, että Ronnie Coleman käyttää. Koska silloin, kun tää on niin kuin 10 vuotta takaperin, niin ei niistä puhuttu. Ei ollut YouTube, ei se ollut avoinna. Sun täytyy vaan tietää. Ja mä treenasin tosi kovaa, söin hirveän määrän ruokaa, käytin kaikki mahdolliset lisäravinteet, mitä ikinä vaan voit saa ostaa. Jokainen lisäravinne vittu löytyi mun kaapista, joka ikinä. Mä kävin töissä vasta, että mä saan lisäravinteita. Kasvun ihan hyvin, olin isompi kuin moni ihminen, joka käytti steroideet meidän salilla. Ja sit mulle kerrottiin siitä, että mulla kysyttiin, Timo, mikä kuuri sulla on päässä. Mä sanoin, että mulla on kreatiini, mulla on arginiini, niin mä aloin käymään mun lisäravinnestäkkiä läpi. Kaikki vaan alkoi nauraa, sen mä vaan mä en niin tajunnut sitä. Sitten mä kysyin, mikä kuuri sulla on päällä. Mä en ikinä osannut vastata siihen. Sitten mä kysyin, että mikä on kuuri? Sitten steroidikuuri. Mä sanoin, mitä? Ja mitä steroideja sä käytät? Sitten että käytättekö te steroideja? Sitten, joo. Syöttekö tätä pillareita? Ei kun ne injektoida. Siis ruiskulla. Joo. Sitten se vaan kun näyttää, että se toi käyttää steroideja. Tuo vaan se vaan osoitti 10 tyyppiä. Sori, keskeytä, mutta tuosta sun speakista, minkä sä just kerroit, tuosta saisi niin vitun hyvän leffakohtauksen johonkin komediapätkään tai johonkin, just johonkin kunnon tietä, että se on se steroidileffaa. Käytättekö te steroideja? Siis mä olin ihan niin kuin hakeltunut, mä olisin, mitä vittua, mun maailmankuva. Niin kuin meni siinä, se verho otettiin pois, että esit riippu tippui, ja mä menin himaan, mä en saanut unta, mä olin, mitä vittua, ja sitten mä olin se, hyi helvetti, mä en ikinä lähde tuohon touhuun, niin kuin, en helvetissä. Mä oon 18-19, mä ajattelin, hyi helvetti. Sitten mä olen katsoa niitä muita, jotka käytti steroidia, mä olen katsoa, enää vittu syö ruokaa, enää tiedä mitään, reenaa pitkin vittu, ne vetää horkkaa sitäkin, että sellaista pillua baarista, tiedät sä, semmosia vittu, tiedät hahmon. Ei näytä siltä, että käy kunnolle salin, sä vedet steroidit. Ja näin semmosia tyyppejä. Mä aloin miettiä, mutta mitä jos mun potentiaali ja tää mun omistautuni, niin mä elin ihan täyttä kehorakennuselämää silloin jo. Ja sitä yhdistää steroidin, niin tuleeko se musta sitten Ronnie Coleman kanssa, niin kun tiedät sä. No, sit mä aloin miettiä sitä ja sit mä olin sieltä, että kyllä tää on se juttu, mitä mä haluan tehdä ja mä kadun tätä, jos mä en koskaan kokeillut, koska se mä olisin vanhana miettinyt, mitä jos teet. Tämä on se juttu, mä haluan tehdä tästä itselleni ammattiin, mä haluan, että tämä mulle maksetaan treenaamisessa. Mä ajattelin, että tässä on jotain, että mä haluan tulla, niin kuin, että tämä on mun työ, koska se oli mun intohimo. Niin se oli sitten mulla se niin trigger. Mä olin parikymppisenä kokeilin. No ei musta Ronnie Coleman tullut. Oikeastaan mä en edes ekolla kuurella huomannut mitään efektiä, niin kuin, että edes mikään. Mä vaan jatkoin kasvamista sitä samaa ratioa aikaa. Ei mulla oikeastaan ikinä tullut semmoista pieniä räjähdyksiä, niin kuin nyt tuntuu, että tuli semmoinen boks taas, tiedätkö? Mutta niin kuin, aika harvoin mulla on mitään semmoisia harppauksia, aika tasasta semmoista turpoamista se on ollut. Joudutko sä itse injektoidassa viedä itseltäs neitsyyden vai laittoiko joku sulle sen piikin? Ekan kerran, joo hei muuten, ekan kerran mä injektoin itse, niin mä laitoin sitä ja sit alkoi lähteä taju. Mä vaan sanoin, ei vittu, mun lähtee taju. Sit se frendi otti sen piikin. Tai piti sitten ruiskusta kiinni ja sitten se alkoi painaa. Mä otin seinästä vaan kiinni, yritin vaan hengittää. Niin kun, et, eikä mulla mitään piikkikammoa ollut, mutta sitten joku jännitystila tai joku tuli. Mutta sen jälkeen ei ollut ongelmia, mutta joo. Se oli kyllä. Vittu, mä oon ollut kyllä sellainen, mä voin sanoa, että, niin kun, että mä olin 15 vuotta, olin niin kuin mä tiesin niistä ja kaikkea. Siis, olin kuullut kaikkea, mitä ne tekee ja bla bla bla.
Ja sitten kun mä olin joku 16, niin ihan helvetin moni veti on siihen aikaan just tai testoa tai jotain. Ja mä olin, vittu, mä en tohon paskaa lähe. Ja sitten kun mä olin joku parikymppinen, sitten kun jotkut kertoi, että joo, et ota testoa kokeilemaan, että en mä kokeile, että en mä, niin kuin, mä olin tosi kielteinen. Ja no sitten kun mä päätin lähteä kisaamaan, niin sitten mä otin ekat, mä olin joku 28 silloin. Ja silloin mä muistan, kun mä laitoin, mä jouduin itse laittaa sen, mulla ei ollut ketään, joka mulle laittaa. Sitten mulla vaan neuvottiin, että joo, laita se tohon reiden niin kuin, tähän, vittu kun ei nyt, etureiteen, laita tuohon etureiden päälle tuohon yhteen kohtaan, lyöt sen siihen ja vittu mua kuumotti ihan vitusti. Ja sitten kun vielä taiteellista, mä olin naimisissa silloin kyseisen eksan kanssa, joka oli yhdessä, niin mä olin sopinut sille, puhunut, että mä en ikinä ala mitään kuurittelee ja mitään, vittu salassa, tiedätkö, mulla oli sellainen oikein kunhan sellainen tyyli, joku paperipussi, missä mulla oli kaikki, sitten mä pääsin sinne himaan, kun suoraan jostain Hollywood-leffasta ja salaa sieltä kaikki äheltää äkkiä, vittu, tuleekohan se kohta himaa, että nyt mä kerkeen äkkiä tämän laittaa. Vittu, se on siinä reidessä pystys, vittu, mä oon ihan viiton kuumotuksessa, mä oon, että nyt tää varmaan pitää painaa tää tavara tänne näin, ja se oli niinku se mun eka, että ja sit kun mut on aina joku kysynyt, joo, voit sä laittaa mulle, ja täällä mä sanoin, vittu, mullekaan kukaan laittanut sitä, mä joudun ihan ite laittaa sen, saatana, opettele, kato videoita ja ohjeita ja kaikkea, ja mä oon itse saanut, mua on pidetty aina semmoisena, että mä oon melkein aina saanut jollekin laittaa sen piikin, vittu, aina on ollut joku. Sitten on ollut silleen, sattuuko se, miltä se tuntuu, että pidä nyt se turpas kiinni, laittaa nyt tää piikki sulle ja se on siinä, vittu. Mä en ole ikinä laittanut toiselle ihmiselle, mutta mulla on kyllä. Mä oon laittanut monet kerrat ja mun piti kysyä sulta nyt, kun puhutaan näistä niin kuin myrkyistä, niin piti kysyä semmoista, että oot sä insuliinia itse kokeillut koskaan? Oon, mutta en ole käyttänyt pitkiä aikoja. Mulla on ollut semmosia, tosi useasti mä otan insuliinin käyttöön kuukaudeksi, rakennuskauden ihan viimeisessä vaiheessa. Et vielä niinku väkisin pumpataan sitä elopainoa oikein niinku maksimilukemaan silti. Juuri semmoinen, mitä sun ei pitäisi tehdä. Mutta niinku, siinä vaiheessa, kun alkaa olla insuliiniresistanssi muutenkin aika alhaan, kun sä oot niin vittu syötetty porsas siinä vaiheessa ja pallo, niin tehdään pallosta vielä pinkeempi sellainen, että ikään. Niin. Ei mulla itsellään, mulla on tos. Ja oot, anteeksi. Mä menin kisaamaan täällä Brassessa, niin täällä mä olin vaan sen, että edeseltä, ei vittu, mä käyn ostaa insuliini. Mun piti mennä kisaamaan, ja mulla oli ne niin kun pääkilpailut jo katsottu, mutta sitten tuli sääntöjuttuja, ja se oli hirveä härdeli, ja mut pakotettiin menee karsintakilpailuihin, vaikkei sääntöjen mukaan mun olisi pitänyt, koska mä oon ulkomaalainen, mutta silloin pakotettiin sinne, siis mä vaan sanoin, niin kun, että en mä halua mennä kisaamaan, kun en mä ole kunnossa tossa. Että se on niin kuin liian pitkällä. Mä en halua mennä niin kuin läskinä sinne. Niin se vaan sanoi, että ei sun tarvitse sijoittua, kunhan sä vaan kisaat tuon karsintakilpailussa, niin sit saat mennä sinne toiseen kisaan. Mä sanoin, että voi vittu, tiedätkö? Sitten mä menin sinne, että mä ajattelin, no, mä oon läski, niin mun on turha niin kuin yrittää itteni vetää niin kuin supersäikele. Mutta otetaan tästä nyt sitten painoa, tiedätkö, insuliinilla. Ja rehellisesti sanottuna, se oli varmaan kivon kilpailu. Mä en jotenkin, okei, se lavalla oli vähän raskasta, kun oli vähän ihravas kunnossa. Et mä huomasin, että se poseeraaminen oli paljon rankempaa. Mut vittu, kun jännitti. Niin sit tämmöset, ai vittu, mä tunnen nää lihakset. Teki vaadissa, vaan tunsit kaikki säikeet, kun oli niin tankattu, tiedät, se ihan täynnä. Mut se tuntui tosi hyvältä. Mä jengi vaan pumppaili sen päkkärin. Mä sanoin, että eipä mun tarvi kuin muutama punners, vaan mä vaan tunsin nyt lähteen. Se oli sen takia, niin se, kun fiiliksen puolesta se oli kivoin kisa, vaikka. Ja rehellisesti sanottuna, mä varmaan tykkään jopa siitä kunnosta enemmän. Et ei nyt välttämättä ole super perse säikellä, mutta olin mä vittu pyöreä. Mä näytin, että mä olisin muita ihmisiä yhden painoluokan ylempänä, koska mä vedätin itteni sinne vaalle, josta mä en oikeasti edes päässyt läpi, mutta mun kaveri oli siinä vaakaissa, että joo, riittää. Hän meni 1,5 kiloa yli, joo, meni läpi. Mä olin varmaan 8 kiloa tankattu ja mä olin niin kuin 8 kiloa varmaan painavampi kuin muut. Se näkyi sen lavalle, että mä olin isoin. Mä en ollut klassisin, siksi mä en pärjännyt klassikifysiikissa, enkä mä ollut kiireen todellakaan. Mutta se luukki, mikä mulla on, niin se on varmaan edelleen mun yksi lempiluukeista, niin kuin miltä mä näytin sen lavalle, vaikka se olikaan superkireen.
Et, ja mulla oli paras fiiliskin siinä myöskin. Et, siinä mielessä ihan hauska kisa, että mä jouduin mennä kisaamaan, mä en ollut valmis, mutta itse asiassa se oli varmaan mun paras kisakokemus. Niin okei. Okay. Mä en ole viittinyt, kun mullakin on ollut tuossa jääkaapissa satana muutama insuliinikynä, niin nopeet inskaa, niin en ole kyllä niin kuin lähtenyt. Mä en ole insuliini itse kokeillut koskaan. Et, tota, niin, mulla on jotenkin ehkä siitä ollut semmoista kuumotukset sen takia, että kun faijalla on diabeettista ja niin, on siellä niin kuin suvusta sitä, mutta sitten mulla oli yksi mun kaveri, joka aloitti ekat kuurit tyyliin insuliinilla, niin se oli hyvä, se sanoi mulle vaan tälleen, että no vittu on mullakin, muukilla on diabetes ja täällä on diabetes, siltikin mä oon vetänyt sitä insuliinia, vittu. Et, käytät tämän ja tämän verran vaan ja laitat menee vaan, että mitä turhauta, mitä ressiä, saat koko itsellesi lisää. Mulla on superhyvässä kunnossa verensokerit aina, niin kuin aina kun mä menen, niin ne on... Mulla on sama, mutta ainut on, mikä on paska, mikä oikeasti vaikuttaa verensokereihin, sen kaa kannattaa olla tarkka, kun tästä on tullut nyt niin buumi, tästä MK, Iputamoreni MK677, tästä on tullut nyt niin kuin vittu, tää on kuin joku saatana muotivillitys, tää kyseinen lisäravinne. Niin sillä lisäravinteella, jos käytät pitkään sitä, niin voit kustaa omat verensokerit. Mulla oli ihan saatanan pitkää, kun mä käytin pitkän aikaa sitä. Turposin, kasvoin, kaikkea. Mut side-effektit oli se, kun lopetin. Mun romahti mun oikeasti verensokerit niin alas. Sillä, joo, joo. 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 Mulla on tota yksi pahempi, tai silloin varmaan kaikista lähellä piti tilanteen. Ei ollut lähellä, koska mulla oli ammattilainen siinä vieressä. Mulla oli ammattilainen, joka tietää nämä jutut paremmin kuin muut, niin siinä mielessä tämä oli täysin turvallinen, vaikka mä tavallaan kävin lähellä kuolemaa pari tunnin matkan päässä. Mutta silleen niin kuin IGF-1 laitettiin, mun friendillä oli, ja sitten se oli sellainen, haluaisi testaa. Sitten me laitettiin, sekin laittoi ihan normaalisti. Sitten ladattiin hiilarit, ja mä en tiedä miksi, mutta se hiilihydraatti jotenkin imeytynyt muuhun tai jotain. Me ollaan matkalla salille, friendisin juttu, puhuu kovasti. Sitten mä olen, että ei vittu, jotenkin väsyttää. Onko ollut väliä pitkä päivä, kun alkaa väsyttää. Ja friendi hölöttää koko salimatka, päästään salille. Aukeaa saliovi. Sitten kun mä menin sisälle, mä huomasin, että ei vittu. Ihan kylmä hekki vaan pisti. Sitten mä tylit romahdin polville, niin nelinkootin. Mä sanoin, että okei, nyt ei ole kaikki hyvin. Nyt mennään, niin verensokeri tippuu jotenkin ihan vituilleen. Sitten ne antoi mulle hiilaria siinä, mitä niillä oli. Sitten mä sain niin pikkusen sitä kuntoa takaisin. Mutta sitten mulla oli rahaa, mä menin siitä viereseen kauppaan hakemaan pullaan. Mä söin ihan vitun paljon. Mä siis söin varmaan 400 grammaa, 500 grammaa hiilariksi. Mä vaan ahmin. Ja se olotila ei lähtenyt pois. Mulla tuli joku häiriö siinä, tiedätkö, että se, niinku, se verensokeri ei vaan niinku... Mä en tiedä siinä miksi. Siinä saattaa kestää, koska mulla kävi toi sama tila just tästä MK677. Että mä vedin vittu, mulla oli sitä... Mä mietin... Mä oon silleen, että vittu, mä oon pelastanut faijankin diabetes-shokkitilanteesta. Että nyt tää tila ei ole normaali. Että mulla oli just, että alkoi valua kylmä hiki ja vittu peilistä kävit kattoo, olit ihan valkoinen. Ja oli silleen, että nyt mulla on verensokeri heittää. Sit mä olin silleen, nyt vittu vaan kaikkee, niin kuin, millä nostattaa hiilaria vittu. Mä muistan, kun faija aina sanonut, että hunaja. Että se olisi aina hyvä olla mukana. Vittu hunajaa otin tyyli ja kaikkea ja... Ei niinku millään meinannut niinku edelleen vaan se helvetin huono olo, mutta siinä kestää se jonkun aikaa, että se lähtee niinku pikkuhiljaa se olotila tasaantuu siitä. Jokaisen, jos se tippuu vielä ja jatkaa tippumista, tiedät sä. Että... Kyllä. Se on, joo. No jänniä tilanteita. Ei tää siis oikeesti, ei tää laji oikeesti, kun välillä miettii, ei tää niin terveellinen on. On! Tää on vittu, tätä se on. Ihan oikeesti. Nyt ollaan vittu aitoja tämän asian suhteen. Eikö ihan oikeesti. Saatat kenet tahansa vitun kehonrakentajan. Vittu, alatko luottelee nimiä vai onko hiljaa? En tiedä. Mut siis niinku, tiedätkö, sä otat kenet tahansa.
Niillä olisi ihan tämmöisiä samoja juttuja, mitä me jutellaan off the fucking camera. Mä voin sanoa, koska mä tunnen jokaisen saatana suomalaisen kerran, me jutellaan kahdestaan, niin tätä se vittu on. Mulla ja Tuomolla on ero se, että meillä vaan sattuu olemaan tämä kamera tässä ja tämä nauhoitetaan. Mutta oikeasti, tätä tämä laji on. Tämä on ihan vittu fucked up. Luulet, että tämä terveisiä, mutta ei todellakaan. Kela nyt, no vittu, kato tätä. Arvatkaa kaksi kertaa, mitä täällä on sisällä. Ja oikeesti, tää on niinku, tää on tällaisia satana roskeisiä tää lattiat täynnä. Et ei siis ihan oikeesti, kun jengi laittaa tietysti viestiä useasti just niinku mulle, että hei, mäkin haluan vetää testokuurin ja 300 miljoonaa. Mä ajattelin aloittaa testokuurin, mä oon susta, niin mä laitan sitä milli viikkoa. Ja siis tämmösiä juttuja laittaa viestiä, mä oon siinä, dude, sä et näytä edes siltä, että sä kävisit salilla vielä. Mä tiedän naturaali naisia, jotka on sua isompia. Ja sä mietit anabolisten steroiden käyttämistä. Ja sitten kun se evoluoituu tosta loppupeleissä tähän pisteeseen, missä me ollaan. Koska sitä se on, niin jengi niin lähtee tähän hommaan siihen, että mä laitan vähän anavariin, kun se on vähän terveellisempi vaihtoehto. Ja, et, kyllä mä varmaan, ei se varmaan hirveästi haittaisi, mä vielä vaan 8 viikkoa vähän anavariin. Niin kuin, eikö se mene tässä, niin kuin, ei se vielä niin haittavaikutuksia tule silleen, kun se on aika, eikö se ole aika turvallinen? Eikö se ole aika turvallinen steroidi? On. Nämä on anavarit, eikä joku turvallisen vittu. Ai vittu, mulle tulee noita samanlaisia vittu idioottikysymyksiä. Jos mä lyhän millin viikkoa, vittu, sit sä olet, mitä vittu, oot sä lähtenä edes punteja, poika, ikinä, vittu. Ei, siis kun, mutta se lähtee toista, se on. Tota se on niin kuin, että nykyään, koska silloin kun mä aloitin ne steroidit, mua hävetti, en mä halunnut kertoa kellekään, tiedät sä. Mä olin ihan siellä piilossa, säkin olit siellä, menit piilossa tökkiin, että sun muijaskaan saisi tietää. Mutta sitten kun nykyään se on sitä, tiedät sä, okei, me puhutaan avoimesti tästä aiheesta, mutta niin kuin, minkä takia se tuntuu, että jotkut ihmiset haluaa oikein niin leijua sillä aiheella? Koska tätä mä yritän selittää ihmiset, että älkää vittu leijuko, koska tämä on se lopputulos. Nämä tarinat on, tiedätkö, kun on lähellä pidit tilanteita, kokeiltiin tuosta, aha, sieltä tulikin tulennus, meidän leikkaa käsi irti, joo, tiedätkö. Jokainen mun kehorakka tai kaveri, niillä on samanlaisen juttu, että on mennyt vittu vahingossa suonen. Niin kuin, tämä on vittu fucked up. Joo, siis ei, ja sitten niin kuin mä naurattaa, kun mulle tulee monesti, niin kuin sullekin varmaan tulee tätä kysymystä, mulle tulee niin kuin, varsinkin, kun mitä teki ovella, kun Oulu ja kaikkea, niin siellä just tulee silleen, että joo, mitä mun kannattaisi käyttää, että vittu kun mä haluan olla samankokoinen kuin sinä, että mä oon kattonut noita sun YouTube-videoita silleen, että voi vittu ihan oikeasti, oot kattonut mun YouTube-videoita. Minkä takia siis idealisoidaan tommoseksi? Mä en tajua sitä, koska niin kuin joo, mun nimi on Testotin, me puhutaan avoimesti ja naurataan näille hulluille jutuille, mitä ollaan touhuttu. Mutta en mä ole näiden kannalta, tiedät sä kuitenkaan. Niin kuin, mä haluan olla jollain tapaa palautettu esimerkki. Joo, en mä. Niin kuin, niin. Okei, okay, in my case, it paid off, you know, koska, you know, mulla on ihan siisti elämää silleen, tai silleen, mitä mä meinaan, niin että steroidit vähän niin mahdollisesti, että se syntyy Testotimo ja mulla on ihan hyvä semmoinen niin talous ja näin. Mä veikkaan, että sulla on varmaan sama, että jos sulle tulee, niin kuin, mua vituttaa, kun mulle tulee välillä joku sanoa tälle, kai sä tiedät niiden haittavaikutuksen, kai sä tiedät, että mitä ne aiheuttaa ja miksi sä lyöt ittees tota ja miksi sä lyöt tätä silleen, että vittu mä elän mun elämää, tää on mun elämä, se ei kuulu sulle vittuakaan, jatka sinä matkaasi ja elä sä sun omaa elämää, tee sinä mitä sä teet. Mutta se, että mitä mä teen omia valintoja, ne on mun omia elämän valintoja, niihin ei puutu kukaan muu kuin minä itse. No milloin sä teit sen valinnan, niin mitä sä mietit siitä, että sä aloitit käyttää sen? Silloin 28. Koska mulla on se, että mä häpesin sitä ihan vitusta. En mä halunnut puhua siitä todellakaan, en mä halunnut huudella siitä. Se oli mulle niin kuin iso juttu, tiedät sä. Kyllä mä häpesin sitä ja... Kyllä mulla välilläkin tulee välillä niitä hetkiä silleen, että kun laittaa itseänsä tätä tavaraa, miettii silleen, että vittu kun tähän lähti, miksi mä teen tätä? Ja silleen niin kuin... Joo, silloin kun, joskus kun, joo, ton takia mä ehkä vähän vihaan sitä injektioa, koska mulla tulee vähän semmoinen, niin kuin, että dude, really? Laitat sä oikeasti tätä taas, että ruiskutat itseäsi niin myrkkyyn. Kyllä siinä vähän semmoinen, että ei vittu. Ja...
aina kun on ollut niin kuin epäonnistuneet injektioita tai mitä ikinä, välillä vähän lentää verta tai tullut vähän treeniyskää ja ollut vähän semmoinen niin kuin hetkellinen vielä suurempi katumustila, niin silti jotenkin se intohimo tähän hommaan vaan niin kuin on niin vahva, että se vaan vetää. Niin ja se tulee välillä, tulee, sille ei voi mitään. Välillä tulee niitä oikeasti niitä jumalattomia piikkauksia. Vittu mä isken tätä, mä otan tota. Oi vittu, mulla on ihan jäätävä treenifiilis. Ja sulla on tietysti se, että niin kun sä näet vaan sen treenaamisen ja et tiedä mitään sitä tavarasta. Jep. Ja se eikä pelkästään se, että vaan, sä näet sen treenaamisen, että oikeastaan et mitään muuta elämässä. Se vaan jotenkin, se vaan niin kuin sen hetkenä, kun sä oot siinä tilassa, tiedät, sä menossa treenaamaan, valmistautumassa, sä oot siinä pumpissa, sä oot siinä. Se on vaan jotenkin semmoinen, se on se omalla tavallaan huumetta, koska siinä on vaan oma semmoinen niin kuin androgeeninen fiilis, vittu, ja pystyy tehdä asioita, mitä niin kuin vaan murto-osa ihmisistä planeetaa pystyy, että se tekee, ota tuossa 170 vaan penkkaa, niin kuin tälleen vaan, tiedät, se tuntuu vittu hyvältä, että se tuntuu, tämä tuntuu hyvältä, kun on 50-senttiset kädet, tämä tuntuu niin kuin se, olla tällaisessa kehossa, se on mahtava fiilis, että kyllä se omalla tavallaan niin kuin, ei se välttämättä niin kuin, mikähän se hyvän olon tuntee, ei se varmaan mikään dopamiini tai tällainen, mutta se vaan jotenkin, kun sä tunnet sellaisen vahvuuden ja tämmöisen, niin se vaan antaa vitusti mielihyvää. Siitä tulee niin kuin varmaan se mielihyvän tunne silleen, että sä oot niin kuin tyytyväinen siihen sen hetkisen olotilaan, että sulla nousee vaan se endorfiini ja se kaikki, tiedätkö, se, että sulla on ihan, niin kuin sä oot sellaisessa haipissa. Että kyllähän mullakin, niin kuin, mitä tulee tuohon niin kuin treenaamiseen, kun liikkuu rauta, ja sitten tietää salilla, kun tuollakin salilla, missä mä treenaan, niin siellä on tosi paljon niitä nuoria, mitä mä tiedän, että seuraa mua somen kautta. Ja mulla on omat nimet, millä mua kutsuu täällä teinit ja kaikki. Niin sitten kun sä oot siellä salilla, niin kyllä siinä välillä, että kun sä treenaat niin isoin romuilla, niin sä mietit, että mitäköhän noi miettii susta ja mitäköhän ne ajattelee silleen, että mitäköhän lisäravinteet tuo vetää, jos jotkut ei tiedäkään, että käyttää mitä. Ja tälleen näin. Ja sit välillä on siellä salilla niitä hetkiä myös. Että ei jumalauta, kun siellä käy tossa salilla, missä mä treenaan, mutta mä tykkään, kun se on mun kotisali. Siellä on riittävät laitteet mulle ja kaikki, mitä mä tarviin salilta. Niin välillä siinä vituttaa käydä reenaa, kun siellä on niin helvetisti niitä teinejä. Ja sitten on oikeasti niinku vittu, kun ne pyörii jaloissa ja sit tiedätkö, kun sulla on se hirveä raivi päällä, tiedätkö, että sä haluat päästä laitteelle toiselle. Sit kun siellä menee niitä vanhuksia jo välillä treenaamassa, sulla on joku pappa vittu kävelee siinä jonkun satanan salikassissa ja juomapulloissa kassissa. Tiedätkö, mieli ärähtäisi, että tsuksi nyt vittuun siitä edestä nyt ihan oikeesti. Että päätä nyt mihin sä meet, metsä vittu sinne cross-trainerille vai metsä nyt sinne vittun painopuolelle, mitä sä teet? Vai tulitko syömään tapaa? Ihmiset kuunnelkaa, tuomme ehkä ajan tällä enemmän takaa sitä salietikettiä, että jotkut ihmiset eivät ehkä ymmärrä sitä, että jos on vaikka käsipainotellinen ja sitten on vaikka se penkitellinen ja Tuomo on tässä tekemässä vinopenkkiä käsipainolla, niin joku tulee tähän sen peilin ja Tuomon liikkeen väliin todella lähelle Tuomoa, kun Tuomolla on käsipainot sen pään yläpuolella tässä. Yep. Joku tulee säätämään ja pitää vaan katsoa, että joku teini vahingossa tönänsä kättä tällä. Niin turva, ei pelkästään oma, myös muiden turvallisuuden puolesta, niin tämmöisiä etikettejä, on muitakin etikettejä, että en perseillä siellä ja hypitä, kun jossain vitu eskarissa, ja ymmärrätte varmaan moni ihmiset, niin tämmöiset tilanteet niin vähän ärsyttää toki. Kyllä, kiitos kun selvensit mua, että mä tiedän, että tästä olisi tullut saman tien viikon. Mutta siis mä en oikeastaan itse ole joutunut kokea, koska mä en ole itse hirveästi ikinä niin kuin ollut tuommoisissa saleissa treenannut ollenkaan. Mitä mä oon sua seurannut, niin sä oot itse reenannut just aika paljon sellaisilla saleilla, missä on aika pitkälti niitä kisaajia sun muita. Joo, tai sanotaan, että saleilla, missä saa pitää ääntä. Semmoisia saleja mä oon treenannut, ja sit jos mä pitää ääntä, niin ei siinä tule jonnetta silloin lähelle, että jos mä aloin, niin kuin, ei se kukaan jonnetta juoksemaan, niin sillä äänellä tavallaan saa puhdistettua sitä omaa aluetta, että tavallaan saa olla siinä omassa kuplassa. Tämän Tuomo hiffaa, eikö niin? Sä tiedät, mitä mä tarvitsen. Kyllä. Siis kyllä mulla on väli tuolla, kun mä oon tuossa meikäläisen lähisalilla, niin
kyllä mä huomaan, että kyllä mä sieltä saan sen reviirin, kun maalla pitää ääntä, niin se on kuin vittu olisi yksi iso leijona siellä sille. Gorillat elää tarassa, sä voi tietty. Joku vähän sellainen, kaikki mun pienet simpasit menee sitten vähän nurkkaan kattelee. Se on sellainen simpasit nurkassa vitu steroidin möykky saatana. Taas se kuvaa itteensä, vittu, taas se tuottaa tämän vitu treenivideo. Mä treenaan nykyään kato omalla salilla, niin mä en tiedä yhtään siitä, niin kuin, että kyllä mä joskus käyn julkisilla saleilla, mutta yleensä niin kuin aika harvoin käynyt. Et siinä on vaan oma juttu, se mulla on oma sali, mä poltan spliffiin samaan aikaan, kun mä reenaan, ja tiedätkö, mulla se on metallimusiikki. Mikä oli muuten läppä juttu? Eilen mä olin reenaamassa, hirveen pumppi päällä, ihan vitu testoista jäänyt. Sitten sieltä tulee yhtäkkiä, mä vaan huomaan, että semmoinen pitkätukkainen nörtti tulee siihen mun salille, siihen oville. Mä vaan nousen sieltä siellä ja katsoin, mitä vittua teet sä, mitä tää äijä tekee mun pihalla. Sitten se näkee mut pelästyy ihan vitusti. Sitten se vaan kysyy, että onko tässä sali? Ja sitten mä vaan sanon sille portugaliksi, että no joo ja ei, että tää on mun oma sali, että tää on julkinen sali. Sitten kun se näki muut, sellainen pitkä tukkanen, ehkä 20, siis se reppana paskas mäkin osuun sinne. Se ei osannut puhua portugalia ja englantia, se meni ihan solmuun sinne. Sitten mä niin yritin kysyä sieltä, että no hei, mitä sä haluut ja tälleen. Sitten mä pyysin sen WhatsAppin, niin mä jutellut sen kanssa WhatsAppissa. Se asuu tuossa naapurissa. Mä sanoin, että reenauttaa sua, että sä voit tulla mun salin ensimmäiseksi jäseneksi, jos sä teet mulle vähän hommia sitten vastineeksi. Niin. Mutta oli hauska tilanne vaan siinä, kun mun näköinen gringo, ei puhu, minä puhun huono suomi, tiedät sä, puhumissa niin. Siihen, mitä sinä haluaa. Niin. Se oli ihan paska tuossa reppana. Ai vittu. Ai saatana. Onko vielä kysymyksiä ottaa? Mutta ei se mitään, se on varmaan mun sali ensimmäinen asiakas. Okei, nyt hyvä. Mikä on asia, mitä olisit kertonut 18-vuotiaalle itsellesi, kun sua ollaan viemässä Amsterdamin kieltäydy reissusta? Mä tiedän, että on aika selkeä vastauksen. No. Älä mene parisuhteeseen ton ihmisen kanssa, jonka nyt tapasit, vittu. Sä kulutat 12 vuotta turhaa, vittu. Aika brutaali. Tämä on varmaan pahimpia haukkumisia. 12 vuotta meni ihan vitulle. Okei, okay, tässä on. Kruise ja Blast testolla MP. Kuurin jälkeen onko HCG pakollista? Miten pitkiä väliä pidä kuurien välissä pystyy kreslossa, kuinka hyvin tauon aikana, mikäli optimaalinen kuuri. Kaikki tieto steroideista, jos ollaan tästä niinku haukuttu. Niin. No haluatko kertoa, miten sä jaksotat jotenkin, miten sulla on tauot, kuinka pitkiä kuureja sä yleensä teet. Semmosta, meillä on eri protokollat varmasti, me voidaan kertoa molemmat omat tyylit ja omat metodimme, mitä me yleensä me pyöritetään. No nyt mulla on mennyt vähän pidemmän aikaa tota isompaa määrää testoa, että nyt mä pikkuhiljaa tiputan, että kohta pitäisi varmaan ainakin kruisille mennä, mutta mä vedin jotain, mitä mä vedin tuossa parhaimmillaan 1,5 grammaa. Kyllä mä varmaan se melkein 6 viikkoa iski. Nyt mä droppasin sitä alaspäin tuossa. Siis testoa? Testoa, joo. Pelkkää testoa? Joo, pelkkää testoa. Ja sitten mä otin siihen rinnalle. Jossain kohti otin sen dekan. Siinä kohti mä droppasin sitä testoa siihen 1 grammaa ja sitten mä löin 1,2 grammaa suurin piirtein ja sitten mä löin sitä dekaa silloin siinä rinnalla 750 milligrammaa jonkun varmaan parin viikon ajan ja sitten mä tiputin sen määrän 500 milligrammaa ja teston määrän sitten niin kuin grammaan. Kuinka pitkä sä kuuritat? Mitkä sun tauot on? Miten sä teet tauot?
yleensä? No mä en nyt tiedä, mitä mä tuon Estonkaan ja tuon Dekankaan, että kun mulla toi Deka loppuu tuossa noin, niin kyllä varmaan pari viikkoa vielä menen, mitä tästä nyt tulee. Varmaan 8 viikkoa tuollaisella isolla testomällillä ja plus Deka nyt siihen kylkipoikana. Ja sitten sen jälkeen mä menen kruisille. Mä en tiedä nyt kauan mä sitten kruisailen, mutta kun mä oon huomannut senkin, että vittu, että mä en tiedä mikä mun kropas on. Että kun mullahan katosi ihan totaali kaikki vittu lipidot, kaikki halut, kaikki. Ja sitten mä vaan kokeilin, mä nostatin testoa niin pikkuhiljaa ja mä olin, että ei ole hyvä ja ei ole hyvä. Ja vittu, mulla oli jotain paskaakin, paskan valmistajan testoa, että mä huomasin, että se ei toiminut. Sitten kun mä sain toisen valmistajan, vittu, mä iskin sitä, mä olin sitten 3. päivässä. Mä olisin, että vittu, tää on ihan jäätävät halut ja kaikki, niin kuin, että toimi. Mutta mä joudun nousta oikeasti puolentoista grammaan, kunnes mulla alkoi tulla sellainen, että oi vittu, elämä on ihanaa. Tää kaikki on ihanaa ja nyt vittu panettaa ja vittu, oi saatana, että on hyvä olla. Nyt mä mietin sille, että mitä helvettiä. Että mulla on niinku ihan vittu sekaisin niinku kroppa jotenkin. Niinku. Ja nyt kun on ollut isoimmälleen niinku tota testoa käytössä, niin mä huomaan, että kun toi potkii vähän liiankin hyvin, niin sitten meinaa just niinku just puskettiin, että sen kynoo. Että pitäisi saada just jotain, että sen aroma taas niinku tasaa ja just jotain armideksiä tai jotain. Ja vittu, multa armideksitkin nyt saatana loppu tuossa. No ja mä mietin, mitä vittua mä keksin niin, tästä. Siis mä luulen, että sulla on, ongelmana sulla on se, että sulla on estrogeeni, progesteroni, voi olla jotenkin, estrogeeni ja toi prolaktiini vaan mennyt varmaan sitten testosta tai jo aikaisemmista kuureista. Ja siksi on mennyt varmaan, joo. Siksi testo ei lähtenyt panetta ollenkaan, koska ne oli vituille. Että jos olisit kurjannut ne, niin se olisi lähtenyt varmaan se parikin milliä, olisi lähtenyt varmaan potkia, koska mulla on myös silleen, että jos mun nousee yli 500, mulla on aika vähentynyt seksihalut. 500 mun panetta, jos puhutaan vaikka suustasta. 500, niin heti jos on se yli, niin mä aikaan lähteä halut. Ja sitten alkaa tulee estrogeeni ja prolaktiini. Et niinku, mä oon prolaktiini herkkä, ennen estrogeeni herkkä. Prolaktiinikin, kun ei mulla, niinku, mulla ei ole taas ollut ikinä oikein mitään tiedä, että semmoista niinku opettajaa, niinku just tos prolaktiinien ja niinku estrojen kanssa. Että tota, niin samahan mulla oli treeni, kun mä tikkaan pidemmän aikaa, niin mulla alkaa prolaktiinitasot nousee ja estrogeenit nousee. Että miten sen saa, niinku, millä sen saa silleen niin niinku, helvetin hyvin pidettyä niinku, aisoissa ja blogissa. Siis tiedätkö mitä? Toi on, mä voin sanoa nyt niinku, asian aika hyvin perehtyneenä, että me ollaan kaikki uniikkeja sen suhteen, sen aromafataasin kanssa, ja me muututaan myöskin tämän aikana. Esimerkiksi ekolla kuureella mulla oli vitusti estrogeeniongelmaa, nykyään mulla ei ole mitään tullut. Ei vittu, ei vaan aromatisoidu enää. Ei vaan vittu, no, ei vaan prolaktiinia kyllä. Mun niin kuin, että se keho alkaa muuttua ja adaptoitua. Se ekan kerran, kun sieltä testoa tuli, niin se alkaa vaan aromatisoimaan. Nyt se alkaa ymmärtää, että okei, no tätä testoa näyttää tulevan, niin turhaan me tässä niin kuin alkaa heittää irtautumaan alkaa lähteä. Niin kuin, että se keho alkaa adaptoitua, muuttua ja evoluutiota alkaa tapahtua tavallaan. Että sä et voi samaa protokollaa, mitä sä teit silloin ekana vuonna, jatka myöhemmin. Koska varsinkin, kun estrogeeniblokkerit, nehän on vielä myrkyllisempiä sun terveydelle kuin sun itse steroidit. Nehän on, sehän on pahempaa kuin steroidit. niin, niitä sä todellakaan haluat ottaa turhaa. Ne myöskin heikentää sun lihaskasvua sekä lisää loukkaantumisriskiä ja vittu nivelet sun muut. Niin kuin, se on se, missä sä, mitä sä haluat ottaa mahdollisimman vähän. Ja oikeasti ymmärtää, että mielemmi ottaa liian vähän kuin liikaa sen suhteen, tiedätkö? Mm. Ja sitten täytyy ymmärtää se, että jos sulla on eri mittaisia testoja, niin se aromatisoituu eri vauhtia. Niin se, toi pidempi testosteroni, niin mä oon huomannut, että se aromatisoituu helpommin kuin nopea. Ja nopea, vaikka se nousee nopeasti, niin se ei siltikään jotenkin, se ottaa siitä sen estrogeeni, ottaa jotenkin niin kuin, kun saa pitkän aikaa työskennellä ja aromatisoida. Se jotenkin kekkeen aromatisoituu, jos se tulee vaan nopeasti käymään. Jotain tällaista siinä on varmaankin, mitä on havainnut. Mutta se antiestrogeenien kanssa ihmiset niin
minimillä ja miettikää, mikä se tarve on, vai onko se edes oikeasti estrogeeni, voiko sulla olla vaan prolaktiiniongelma, minkä takia sulla on niin seksi halut pois ja kynö alkaa tulee. Et miten prolaktiiniongelmaa sitten saa korjattua? Niin kuin? Siis mä käytän Cabaseria, tai Cabergoline voi olla toisen nimellä. Sitten on se yksi, se nopeampi, mitä mä en ikinä kokeillut, minkä nimeä mä en muista, joku varmaan kirjoittaa sen kommenttikenttään, mutta se nopeampi, sitä mä en ikinä käyttänyt. Mä oon vaan käyttänyt Cabaseria, ja sitäkin kannattaa ottaa mahdollisimman vähän, ja se toimii about 2 viikon viiveellä myöskin. Niin siinä kannattaa olla ottaa mahdollisimman vähän, sekin myöskin ohentaa sun verta, eli jos sä otat sitä liikaa, niin se on vähän huono juttu, niin kuin, että sä et halua ohentaa sitä liikaa, eli, ja se kannattaa ottaa yötä vasten, koska joillain ihmisillä voi tulla jotain lievää huimaustilaakin sitten ilmeisesti siitä niin kuin lightheadedness, voi liittyä jotenkin sen veren ohentamiseen, en mä tiedä. Onko tämä Cabaseri joku tällainen lääkeaine? Niin kuin? On, joo. Täällä sitä saa siis apteekista ilman reseptiä, mutta Suomessa nyt ei todellakaan saa, että se on sitten joku joulupukin täytyy sitten tuoda. Niin, joo. Kyllä. Okei, otetaanko vielä kysymyksiä vai sitten katsotaan, mitä täällä on. Aloimella nauhoitettu tunti 17. No, tässä on ollut kyllä hyvin juttuja, vitu hyvää läppää mun mielestä. Niin, tämä on ollut kyllä ihan helvetin hyvä mun mielestä. Lempiliike leveälle selkälihakselle. Tuomo. No, mulla on varmaan lempiliike. Mä sanon, että se on just joku... No toi on vähän hölmö, koska vähän niin kuin melkein kaikki liikkeet sä voit kohdistaa latsille. Että puhutaanko nyt, mikä on tehokkain eristämään ja kehittämään just sitä, vai mikä on vaan niin kuin liike, mitä tykkää tehdä? No mä voin sanoa, että mä tykkään kyllä silloin, kun ne kulkee, mä tykkään ottaa myötäotteella leveillä leukoja. Se on yksi, mistä mä tykkään. Myötäotteella, joo. Joo, siis silleen, sä otat näin niitä leukoja. Ja sitten toinen on, mistä mä tykkään, niin on alkanut dikkaa ihan helvetisti, niin T-kulma soutu silleen, että sulla on se penkki, mihin sä nojaat, ja sit sä pystyt iskeen niitä painoja siihen tangon päätyyn. Niin se on ehkä, ne on kaksi semmoista, mitä mä tykkään tehdä. Joo, mä tykkään tehdä, että seisten T-kulma soutuu, ja liian iso paino, ihan sillä että nyt niin, että joutuu vittu rykimään. Ja se on ollut kaikista tehokkaan, sen takia mun selkä on lähtenyt kasvuun. Ihan, mä treenaan tosi kohdistetusti kaikki muut, sitten siihen mä laitan vitusta liikaa painoa, silleen, että kypärä pitää laittaa päähän, se lähtee tajutyyliltä, että se, ja sitten lähtee rykiin. Se on no mä mietin just, kun mä katoin sun, että T-kulma soutuu, kun sä otit just hiljattain. Mä mietin, että miksi sulla on kypärä päässä? Sitä mä mietin. Niin kuin. Se, onko se vaan joku niin siis somejuttu joo, mutta kyllä mä laitan se kypärä päin joskus, kun mä yksinkin kyykkään. Niin kuin, että se on ihan vaan, niin kuin, miksi se kypärä laitetaan? No vittu, jos se taju lähtee, koska se päivä tulee tapahtumaan. Niin. Kuuntele nyt, kyllä jokainen podcastin kuuntele tässä vaiheessa ymmärtää varmaan, miksi se kypärä laitetaan päähän. Mutta, kyllä. Siinä, kun mä tein sen lämpärisarjan, niin mulla oli siinä lämpärisarjan jälkeen, mulla oli 4 levyä, niin mä olin se, että ei hitto mennessä lähtee niin kuin taju, niin kuin, että oikein humahti. Ja mä mietin, että okei, tuohon tulee 2 kertaa vielä lisää painoa, mä lähden tekemään strip-sarjaa sieltä, tiedätkö? Niin mä okei, mä laitan tuon kypärän päälle. Voi tulla vitu legendaarinen klippi, kun lähtee taju kesken sarjaa. That's why I wear helmet, you know. Mun mielipide. No mä tykkäsin T-kulmasoudusta, mutta se ei välttämättä ihan ole latissimusliike. Sitten mulla on 2 erilaista latissimusisolaatiokonetta. Ja mitä mä tykkään veivaa. Kulmasoudut on sitä nannaa. Siitä mä tykkään. Mulla on vähän huono ylätali mun salilla, mä en tykkää siitä. Se kulma ei ole mulle hyvä. Ja mä käytän liian isoja painoja, että se ei pysy lattiaskin. Mä ryskytän sitä, se on irronnut, joka se on ihan irralla asialla, se on vähän huono. Tehnyt leukoja eteen. Mielipide simulaatioteoriasta, eli siitä, että elämme simulaatiossa. Eli simulaatioteoria. No, niin, totuushan on se, että eihän meistä oikeasti kukaan tällä voi vittua, mitä me täällä tehdään, mitä vittua me oikeasti ollaan, ja onko tämä kaikki vaan kusetusta, niin kuin... Ei me oikeasti tiedetä.
Että tota... Niin, tästä mä itse asiassa kävin just hiljattain keskustelua tästä aiheesta, että onhan tää vittu semmoista matrixia, että sä voit tietää ikinä, että loppujen lopuksi tästä aiheesta pystyisi lähteä puhumaan niin laajalti, mutta ei nyt tässä mutta niinku, eihän me voida tietää. Niin, eikä sä tavallaan uskot. Me tavallaan uskotaan siihen. Niin. Tavallaan se mahdollista, en mä kyllä kiellä sitä, että... Anteeksi, minulla on ihan hirveän huono nämä kysymykset. Okei. Mä en ole lukenut tätä kysymystä, vaan katsotaan. Jos pitäisi valita pani... Ei tuossa mitään. Fuck that shit. Neljä liikettä, mitä saisitte vaan reenata loppuelämään, mitkä nämä liikkeet olisi. No pitäisikö se sitten varmaan valita sille, että mitä se kropan saa pidettyä hyvän näköisenä varmaan. Niin mä ottaisin kyykyn, kulmasoudun, molemmat levytangolla, vinopenkki käsipainoilla. Mä tarvii kolme. Mitkä Tuomo valitsee? Mä ottaisin ehkä, jos olisi silleen, että sulla olisi hyvät liikkeet silloin, jos massaa on esimerkiksi, niin mä ottaisin kyykyn, maven, vastaote, leuat ja dipit. Dipit. Joo, mä dikkaan nykyään tähän dippeen ihan helvetistä. Kyllä mäkin tykkään dippaa, mutta vittu, aloitan nyt rintareeni sille, että ekaksi yksi kertaa 200 dippisarjaa, tiedätkö? Että... Kyllä nyt ei se paina mitään, sä nyt laittaa vitusti elopainoa sit se. Tai... Mulla on nykyään niin vittu, mä teen, kato, vedän feilureja, niin kuin useamman sarja, niin mulla on, se on niin vitun raskasta oikeasti, täällä massalla. Mulla itselläänkin huitelee paino jossain 115 tällä hetkellä. Ei, mä oon aina ollut hyvä dippa. Ei mitään. Joo. Mä tein aina reenin loppuun kaksi sarjaa, niin mä oon tehnyt se melkein jokaisessa reenissä, kun tosin siis rintareenissä tai olkapääreenissä, mutta joo, kyllä mä niinku otan varmaan ekassa sarjassa helposti 30-40 toistoa vielä ihan vaikka rintareenin lopussa. No sit mä ymmärrän sulla, että sulla on eri... Mulla itsellään, niin esimerkiksi mä otin tänään mun treenin päätteeksi, niin mä otin ekaksi 30 toistoksi mä otin. Sitten toisella sarjalla ei enää tullut kuin ei mulkaan enää tokan sarja. En mä tokan sarjassa puhunutkaan, kun se yhteen sarjaan sulaa. Mutta siis... joo. Sitten se muuttuu heidän hyvin raskaaksi, kun mä kerran käynyt fallaksi. Kyllä. Oi vittu. Mistä mä saadaan kysymykset? Mielipide maskuliinisuudesta. No, mun mielestä se, että maskuliinisuutta jotenkin paheksutaan tai silleen, niin se on vitu outoa, koska se on se vähän niin kuin mitä yhteiskunta tarvii. Tai tiedätkö, niin kuin, että ei sitä niin kuin meidän vaan, että kenelle, mitä te teette, jos mun tai Tuomon näköinen äijä tulee jotain 70 kilosta miestä vaikka tönimään. No se soittaa poliisille, eli maskuliiniselle on, että se pelastamaan. Että se vähän niin kuin, se tarvii, yhteiskunta tarvii sitä, niin maskuliinisia miehillä on rakennettu niin kuin, aika paljon tätä yhteiskuntaa, niin kuin fyysisiä rakennuksia. Maskuliinisuuteen kuuluu myöskin se, että naiset ja lapset pääsee pelastusveneisiin ja sorja ja että nyt menette pohjaton Titanikin kanssa. Niin kuin, että se on maskuliininen tapa sitten, okei, se on meidän tehtävän velvollisuus. Niin kuin, ei sitä pidä, niin kuin, siitä pitää mun mielestä kiitollinen, että se voi jotenkin outoa, että siitä on tehty semmoinen niin
toksinen maskuliinisuus, niin että se olisi paha asia, what the fuck, tiedätkö, niin kuin, että te tarvitte niin tätä hommaa tänne. Ja, mutta kyllä niin kuin mitä oikeasti niin kuin, on seurannut tätä maailman menoa, niin mihin tässä maailmassa oikeasti testosteroni kadonnut? En tiedä, kyllä. Oikeasti vittu, niin kuin alkaa jätkät alkaa muistuttaa enemmän muijia kuin vittu äijä. Jokainen äijä, joka tulee vastaan semmoinen vähänkään kuikella, niin tekisi mieli salaa lyödä testosteronipiikki perseeseen vittu silleen. Niin kuin, tämä on oikeasti tämä maailma niin kuin tuntuu, että alkaa olla yhtä vittu estrogeenia täynnä. Jep. Tämä olisi muuta. Ei se mitään. No. Odotaanko ensi viikolla uudestaan? Uusi setti. Otetaan. Hän on tunti, puolitoista tuntia tässä takana. Ja tota... Otetaan ihmeessä. Joo. Jeppistä. Ihmiset, kiitoksia, kun katsoit tätä erittäin sekavaa podcasti. Kiitos. Tota, ensi kertaa. Otetaan tähän kolmas hahmo ensi kerralla mukaan joku vieras. Eipä siinä. Kiitoksia kaikille. Tsekatkaa description boxista ilmanen kädet kasvun opas. Ensi jaksoa. Moro. Moro. 101 konsultaatio videopuhelussa sinä pääset kysymään ja esittämään minulta kysymyksiä liittyen kehorakennustreenaamiseen, ruokavalioon tai vaikka esimerkiksi anabolisiin steroideihin, niiden haittavaikutuksiin ja jos niitä haluat käyttää, niin mitä asioita sinun kannattaisi ottaa huomioon ja mitä asioita seikkoja sinun kannattaisi ja tulisi seurata esimerkiksi. Videopuolussa voit kysyä muun muassa sosiaalisesta mediasta, miten siellä voi tehdä rahaa tai esimerkiksi miten voit valmentaa muita ihmisiä. 101 puhelussa siis olen täysin avoin kirja sinulle ja vastaan kaikkiin sinun esittämiin kysymyksiin.